Vilho. No, Jere. John Woo ja Cho Yun-fat lähti kerran ryyppäämään. Tiedätkö, miten paljon ne viinaa veti? No. No ihan kaksin käsin. Kyllä. Yes. Me olemme jälleen kerran palaneet elokuvan entiset Pertit, tulevat Woo-Pertti, Cho Yun-fat-Pertti, mitä tahansa Perttiä, mutta nykyiset elokuvan ekspertit. Ja kertavia pojat ainakin puhutaan sitten vielä idän tykki John Woosta. Ja kyllähän se ihan tahalteen jätettiin sitten tämä niin kuin tarkoituksella tämä kulta-aika sitten tänne 3. jaksoon, eli nyt otetaan niitä niin sanotusti kovimpia settejä, kyllä. Kyllä vain. Nämä on ne, mitä enemmän tai vähemmän kaikki tavalla tai toisella tietävät. Nämä on niitä, mitä on odotettu pitkän aikaa, että saadaan vihdosta viimein hyvänlaatuisina, teräväpiirtoisina versioina tälleen kotimarkkinoillekin, ja nytpä niitä sitten olisi tarjolla. Kyllä, mutta aloitetaan tämä nyt kuitenkin ensin sitten tästä kuitenkin vuoden 1989 elokuvasta, mutta kenties vähän vähemmän tunnetuista elokuvasta. Eli meillä ei osaa fyysisenä sitä. Ja nythän me puhutaan semmoista kuin Just Heroes. Kyllä, tämä on tosiaan tästä Woon kultakauden elokuvakatalogista ehkä tämä vähiten puhuttu siinäkin suhteessa, koska tämähän ei ihan täysin Woon ohjaama ole. Eli kyseessähän on tosiaan tällainen Hongkong-elokuvan legendaariselle hahmolle vähän niin kuin eläkerahastoksi aikanaan suunniteltu elokuva, että nämä suuret pojat, John Woo, Tsui Harkit ja kaikki ketä nyt sattui kentällä olemaankaan, niin löivät jossakin vaiheessa sitten Danny Leen vähän niin kuin luotsaamana päänsä yhteen, että saakeli meidän kaikkien mentori, legendaarinen Chang Che, on nyt ajautunut siihen taloudelliseen pisteeseen, että apua tarvitaan ja vanha mies pitäisi päästää eläkkeelle ja rahaa ei yksinkertaisesti ole, jotenka kaikki nämä maakarit sitten iskivät hittipäänsä yhteen, että last hurrah for chivalry, niinkin sanoakseni, että lähdetään ja tehdään Chang Chelle nyt tämmönen takuvarma hittielokuva, minkä tuotot sitten kaikki hänelle ohjataan eläkerahastoon. Ja näin nopeasti siis, me varmaan sivuttiin tätä vähän jo aikaisemmassa jaksossa, mutta Chang Chen oli siis tämä legendaarinen Shaw Bros-ohjaaja, jonka parissa sitten monetkin näistä Hong Kong-legendakasvoista sitten niin kuin loi uraansa, ja eikä vähäisempänä myös niin kuin herra maestro John Woo itse, koska se oli monessa Chang Chengin leffassa niin apulaisohjaajana kyllä, ja vähän niin kuin otti paljon niin kuin, tällainen niin kuin mallia, esikuvana piti tätä kyseistä ohjaajaa, ja siis myös sieltä ehkä voidaan sanoa, että niin kuin peruja on sieltä just tämä tämmöinen sankarillisuus ja miesten välinen ystävyys ja tämmöinen, niin kuin, tiedätkö sitten vielä tämmöinen heroic bloodshed-teemat on niin kuin tullut näistä Chang Chengin filmistä. Juurikin näin, että siellähän on hyvin paljon nimenomaan vuksia elokuvaa, Shaw Brothersilla nimenomaan, ja näitä samoja aihepiirejä sitten on ruvettu, ei pelkästään, että John Woo käsitteli niitä uransa alkupäädyssä, mutta sitten nämä ovat päässeet kukkaan tällä kulta-ajalla näissä just räiskintävilmeissä, ja Chang Che sitten enemmän tai vähemmän tietysti seurasi perässä myös siinä, että kun Heroic Bloodshedista tuli hitti, niin hänkin rupesi sitten myös sukeltamaan tähän genreen jossakin määrin. Joo. Mutta tämä elokuva siis, Just Heroes, niin tämähän nyt vähän ammentaa, niin kuin sanoin, että nyt ollaan tekemässä varmaa hittiä. Mutta tämä vähän niin kuin ammentaa sitten ennen kaikkea Better Tomorrow-elokuvista sitten malliinsa. Kyllä, ja tosiaan se, että tässähän on hirvittävä määrä, kuten mainittu, niin tosiaan näyttelijöitä ja sitten myös kameran takana olevaa henkilökuntaa, joilla on nimeä ja mainetta, ja kyllä siellä aika moni John Woon Heroic Bloodshed-elokuva saa vähän niin kuin viittauksia ja jopa silleen semmoisia niin viittauksia tulevasta, eli esimerkiksi Bullet in the Head saa vähän pientä, niin kuin voisiko sanoa, että alkumaistiaista siitä, että tässä elokuvassa vähän samoja juonen käänteitä ehkä. Ja myöskin tässä elokuvassa eräs hahmoista suoraan parodioi Better Tomorrow ja sanoo, että tämähän on kuin siinä elokuvassa Better Tomorrow, minä piilotan aseita kukkaruukkuihin. Kyllä. Mutta siis lyhykäisyydessään tämä elokuva sijoittuu triadian maailmaan, ja tämä on, tapahtuu semmoinen salamurha, se on semmoinen triadiperhe. Ja sitten se vanha uncle ammutaan sieltä sitten brutaalisti kadulla, ja
Sitten siinä tulee vähän tämmöinen nopea tämmöinen sisäinen selvittely sitä, että kuka sitä jengiä lähtee johtamaan. Ja johtajaksi valikoituu sitten tämä Danny Leen esittämä Woo, Tuu, So. Tosi länkkäriystävälliset nime oli Tao Sang. Tai Wai Sou ja näin, että tämmöisiä nimiä, että joutuu oikeasti miettimään, että hetkinen, kenellä se nyt se kolmekirjaiminen nimi oli ja mikään niistä oli. Kaikilla on kolmekirjaiminen nimi. Joo, mutta anyways tästä songista tulee sitten, sovitaan se on vaikka Son Sao, niin Sausta tulee sitten tämä triadijengin pomo, mutta silti jää vähän avoimeksi se, että kuka oikeasti oli tämän hitin takana niin sanotusti. Ja sitähän sitten lähdetään selvittelemään tässä elokuvassa vähän tällainen whodunit-meiningillä. Ja kyllähän tähän sisältyy kaiken näköistä juonittelua ja myöskin sitten semmoinen kummallinen kasetti, missä sitten annetaan ymmärtää, että tämä Sau olisi antanut sen käskyn sitten, josta siis on tullut tämä pomo sitten, mutta eihän kaikki sitten aivan nielemättä sitä hyväksy kyllä ihan niin kuin yksinkertaisesti, vaan siihen takana on paljon tämmöistä kyllä niin kuin juonittelua, kyräilyä ja muuta vastaavaa, valtataistelua ja gangsterielokuville yleistä tämmöistä välien selvittelyä ja muuta kaikkea. Ja tietyllä tavalla se on yksi tämän elokuvan myös vahvimmista elementeistä. Tässä on sitä sanotaan näinpä, että sitten kun sitä lähtee sitä vyyhtiä purkamaan sanoiksi, niin se kuulostaa tarpeettoman monimutkaiselta, mutta loppujen lopuksi se on aika hyvin kirjoitettu siinä mielessä, että se pysyy kumminkin sen verran kaaressa mukana, että siinä ei tapahdu 15 000 asiaa yhtä aikaa, vaan että se on nimenomaan, että sitä mukaan kun se vyyhti rupeaa paljastumaan, niin paljastuu myös niitä koukeroita, että siinä pysyy katsoja vähän niin kuin koko ajan sen isojen kysymysmerkkien äärellä, mutta saa jatkuvasti vähän informaatiota kuitenkin. Mutta ehkä tämä leffa kyllä vähän kärsii siitä, että tämä ei keskity kauhean hyvin. Tämä on vähän niin kuin kaksiteräinen miekka, että jos se keskittyisi kauhean hyvin, niin sitten tämä saattaisi olla aika laahaava. Mutta tämä on hirveän viitteellisesti välillä ja menee tosi nopeasti aina välillä toisaalta. Välillä, että hei hetkinen, what? Mikä näiden edessä, niin näiden hahmojen välinen suhde edes oli tässä? Kyllä, niin, että kun ketä oli nyt mitenkä hyviä ystäviä ja ketkä oli veljiä ja ketkä oli mitä. Ja Joo, ja sitten nämä naisetkin, mielestäni näytti vähän samalta. Ja sitten oli vähän, että hetkinen vede sekä, ja tässä ei yhtään auta, että jos muutaman kerran tulee takauma siltä, jossain vähänkään niin kun katsoit jokin muualle. Hetkinen, miten tämä nyt yhtäkkiä täällä menee sitten? Joo, ja ne siirtymät niihin takaumiin on silleen mallia, nyt ollaan siellä. Ja nyt tapahtuu. Ei millään tavalla selitetä sitä. Ja sai itteni kiinni ainakin 2-3 kertaa leffan aikana sillä, että joutui kysymään ääneen, että ollaanko me taas jossakin takaumassa. Ja sitten käy ilmi, että A ollaan tai B ei olla. Mutta toisaalta taas meitä vähän kyllä niin kuin tässä lannisti tässä meidän urakassa sekin tosi, että kuten meillä nyt ei ole tässä, ei ole ainakaan vielä tullut tuolta Shout Factory Arrow-suunnalta mitään 4K:ta, mutta siis piti katsella se YouTubessa, oli hyvänlaatuinen ladattu versio sinne, mutta se oli nyt poistettu jostain se, ja jouduttiin lataamaan se archive.orgista, mikä ei ollut kyllä kamala hyvällä kuvalla sitten. Ei, siis se saattaa näinpä, että kyllähän tässä tuli vähän semmoiset vanhat nostalgiset fiilikset, että katsot honkkaritoimintaa tälleen VHS-laadulla, mutta joo. Ja siis ääniraitahan siinä on se suurin ongelma, kyllä, että niin kuin heitteli ihan miten sattuu, mutta kumminkin sai, kyllä mä väitän, että tästä sai niinku the basic gist. Niin onneksi tässä nyt sentään oli ihan hyvät tekstitykset, että niin kuin, ei ollut semmoinen, jos muistaisi niitä vanhoja, Made in Hong Kongin, valkoinen teksti, ihan viton pientä ja siinä on niinku, ei mitään taustaväriä. Niin, siellä on se, ensin se joku toinen, onko se nyt mandariiniteksti siinä päällä ja sitten tosi pienellä englanninkielinen, mikä niin kuin muuttuu ihan sikanopeasti. Sekunnin välein. Joo, ja sitten siellä on valkoinen tausta, niin okei, sä et saa mitään selvää tästä. Et siis silmät kippeinä saa olla sitä tihrustamassa. Ja, että joo, tässä oli ilmeisesti jonkun englanninkielisen tai ainakin taitoisen ihmisen tekemät, että oli keltainen teksti, musta tausta. Hyvä teksti. Ja niin, sanotaan näin päin, että ehkä tämän elokuvan niin kuin loppujen lopuksi suurimmaksi sudenkuopaksi muodostuu tosiaan se, että no tosiaan John Woohan on ohjannut tästä taustatietojen mukaan 60%. Että niin kuin action-kohtaukset kaikki se on taivahan varmasti ohjannut, koska ne on hyvinkin näyttäviä. Ja
Sitten tämä toinen ohjaaja, mikä on ainakin Wu Ma. kreditoitu, niin Wu Ma, joka myös näyttelee tässä elokuvassa. Ja hänelläkin löytyy semmoinen kumminkin yli 300 näyttelijäkrediittiä ja ohjauskrediittejäkin joku 30-40 ainakin. Ja, että hänkin on näitä Chan Chen oppipoikia ja sanotaanko nyt näin päin, että kyllä sen näkee vähän tylysti siinä, että yhtäkkiä se ilmaisuksellinen laatu, se muuttuu niinku ihan totaalisesti. Niin Tonal shifteja niin on aivan niinku niin todella rankasti. Ja myös visuaalinen tyyli. Ja visuaalinen tyyli. Siinä mielessä tämä on just vähän semmoinen tilkkutäkki. Tai tämä niin ainakin korostaa tätä, mikä mun mielestä on suuri ongelma tätä, että välillä tämä on niin kuin tosi tämmöinen niin kuin poukkoileva. Ja varmasti yksi syy siihen on se. Ja jotenkin tästä kaikista niin kuin huokuu myös se, että tuntuu, että tämä on hirveän nopealla temmolla tehty, kiireellisesti tehty, niin kuin kiireellisesti varmaan kirjoitettu. Ja sitten okei, nyt tuotantoon, nyt aletaan kuvaa, okei, John Woo, en mä tiedä, onko se sitten tehnyt Killerin sitten jälkityöstöä tai vielä jopa kuvannut. Niin, siis jos ottaa huomioon sen, että pääosissa on Killerissä pääosissa oleva Danny Lee ohjaajana, on Killerin ohjaaja, John Woo tuottajana, on Killerin tuottaja Tsui Hark, niin onhan siinä 3 aika isoa työryhmän jäsentä niin kuin kiinni 2 prokkiksessa yhtä aikaa. Jos nyt ihan väärin en muista, niin siis Killerin ensi-ilta oli Hongkongissa, se oli 89 vuoden heinäkuussa. Ja tämä tuli 89 vuoden syyskuussa heti alussa, että siinä ei ole ollut kyllä ihan kamalasti aikaa. Ja kyllä siinä päällekkäin on vedetty jo aika rajusti ihan välillä, taatusti, ja sen kyllä vähän huomaa tässä, mutta ei tämä huono ollut. Ei se huono ollut, että siis action-kohtaukset futaa kyllä mun mielestä tosi hyvin. Näissä on ihan sama touchi kuin Killerissä ja sitten ehkä jopa vähän samaa touchia kuin Hardboiledissakin kyllä. On joo. Siellä niinku tavaroita räjähtää paskaksi, äijistä lentää hienosti verta, siinä on pari oikein kunnon mäjäytystä. Siis mä menen jopa niin pitkälle, että mä oikeasti sanon tämä ihan jo myös kameralle. Tässä elokuvassa oli varmaan John Woon niin yksittäiset hienoimmat squibit. Ei mä nyt tiedä, mutta joo, kyllä tässä oli hienoja paljon kyllä. Tässä nyt ei ehkä välttämättä ihan niin paljon actionia ole kuin Killerissä. Ei, siis kyllähän ne on. Tässä kuitenkin vähän enemmän actionia kuin Petteri Ykkösessä. Ehkä todennäköisesti on, koska kyllähän tämä niin kuin siinäkin mielessä rakenteellisestikin noudattelee Petteri Ykköstä niin kuin sille, että tässä on ne 2-3 niin kuin isompaa action set piecesia, en ole oikein, ehkä 4, mutta tosiaan siinä, missä niin kuin Killerit ja Hardboiled, ne on niin kuin yhtä toimintakohtausta koko leffa käytännössä, niin silleen se totta kai on hyvinkin erilainen niihin verrattuna, mutta tosiaan sitten, että kun ne tulee ne toimintakohtaukset, niin kyllä niissä mennään aika all out. On just näitä, että kaahaillaan autolla hiekkakuopilla ja 20 tyyppiä räimii toisiaan yhtä aikaa. Otetaan lähikuva, kun ammutaan niska irti kaverilta. Ja ottaa ne ensin ja sit vie päähän. Kyllä, ja että tosiaan tämmöisiä todella niin kuin jopa Woon mittapuolella aika brutaalejakin tämmöisiä lähikontaktihommia. Ja mä silti oikein voi välttyä siitä, että tämä ei tunnu millään tasolla kauhean merkitykselliseltä elokuvalta, vaikka siis ei tämä paska, tämä on ihan hyvä, mutta siis sillä, että tämä on selvästi vähän tämmöinen välityöoloinen elokuva ja vähän selvästi halutaan tehdä joku hitti, mikä kertailee niitä ja halutaan tehdä ilmeisesti palvelus sitten tänne vanhalle mestarille. Kaikki tästä jotenkin vähän paistaa se ja se paistaa myös, että tämä on vähän niin kuin hutaisten ehkä jotenkin tehty, ainakin siis osalta. Juurikin tämä, että se kiire ja kaikki tämmöinen siinä näkyy aivan liikaa. Ja sitten se 2 tekijää yhtä aikaa myllyttämässä, että siinä on sitä on aika paikka vähän raskasta kahtoa, kun se vaihtuu niin rajusti se tyyli siinä ja tälleen. Ja otan näinpä, että tässähän on, kuten mainittua, tosiaan se varsinainen niin kuin käsikirjoitus on tosi hyvä, että kun ne tosiaan ne mutkat ja juonenkäänteet rupeaa tulemaan, niin ne on todella hyvin rytmitetty ja todella hyvin kirjoitettu ja muuta, mutta se, että kenelläkään ei ole ollut samanlaista ehkä tunteenpaloa ja intohimoa sitä materiaalia kohtaan kuin nyt vaikka Killerissä tai vaikka Hardboiledissa. Niin. Ja se on, tehdäänpäs tämä nyt alta pois ja nyt se on ulkona, that's it. Niin, that's it. Ehkä se on se suurin niin kuin lopullinen miinus tälle elokuvalle. Mutta vielä kertakaan se, että kyllähän leffa nyt tienas rahaa kuitenkin, mutta eihän tämä Chan Chengi sitten mihinkään eläkkeelle jäänyt, vaan oliko se, että se keksi
4 elokuvaa vielä, sillä rahalla, mitä se sai tosta. Oletettavasti. Tästä on siis todella vähän taustatietoa tästä kummallisesti. Siis me yritettiin sitä penkoon molemmat, mutta löytyy vaan vahvistamattomia yksittäisiä trivia-tietoja sieltä täältä. Siis ei mitään tästä tuotannosta, että niin kun, kuinka se vertautuu siihen killeriin. Ei mitään tämmöistä. Että toivottavasti sieltä tulee sitten jossain vaiheessa se joku showtin, missä on showtin julkaisu, missä olisi sitten taas John Woo haastattelu. Meidän tästä olisi hauska tietää enemmän. Olisi joo, ja kyllä mä haluaisin tästäkin nähdä tämmöisen ihan aikuisten oikein printin koska tosiaan just se, että kun sen katsoi tuolta Archive.orgin tosiaan kämäripiltä, joka saatetekstinkin mukaan oli jostakin YouTubesta 15 vuotta sitten pöllitty tai jotain, ja nyt kun me etittiin tätä katsottavaksemme tälleen lyhyellä varoajalla, kun se piti olla YouTubessa ja nyt se ei ollutkaan, niin tosi moni linkki johti tekijänoikeussyistä poistettuun videoon. Elikkä se vähän kielisi sitä, että sieltä saattaa olla tulossa niin kunnon printti siis sitten. Toivotaan fucking hopefully. Toivotaan se voisi olla ihan kovaa sana. Toivotaan sitä, mutta mä annan nyt ekalla katselukerralla, niin mä annan tälle, sanotaan vahva 3 tähteä. Vahva 3 tähteä, että niin kun, tää voi olla jopa vähän parempi sitten. Varsinkin sitten seuraavalla kerralla, kun tietää vähän mitä odottaa ja tietää vahvuudet, heikkoudet tällä ja ennen kaikkea näkee vähän paremmalla kuvalla. Joo, ja siis sanotaan näinpä, että kyllä mäkin olen tässä nyt koko illan vähän kamppailut tuon 3 ja 3,5 kanssa. Ja sanotaan näin päin, että kyllä mä nyt sen verran innostuin niistä toimintakohtauksista ja tällä, että se oli vähän nimenomaan just semmoista kadotettua John Woota niin kuin sille, että voisi jopa puhua lievästä unohdetusta helmestä, niin 3,5. Okei. 3,5. Tämä on ihan fair arvostelu kyllä. Ja varmaankin kaikki sitten, jotka ovat ikinä kuulleet herrasta nimeltä John Woo, ovat varmaankin kuulleet tästä seuraavasta elokuvasta The Killer vuodelta 1989 ja pääosissa on tietysti Chow Yun-fat. Kyllä, että tällä kertaa Aisa-parina nähdään hyvinkin tuohon aikaan iso näyttelijä Hongkongissa Danny Lee. Kyllä, Danny Lee, joka oli tunnettu nimenomaan poliisirooleista sitten. Ja tässä se ei todellakaan ole mitään muuta kuin poliisi. Hyvinkin poliisi. Poliisi. Miljoona kertaa poliisi. Joo, eli siis tarina hyvin selkeä. Niin kuin yksinkertainen tarina siis palkkamurhaajasta, joka joutuu hänen työnantajansa kusettamaksi erään välikäden kautta. Ja sitten se kuitenkin haluaa rahansa ja siitähän sitten alkaa tämmöinen välien selvittely sitten. Kyllä. Ja tässä on tämmöisenä taustatarinana myös tämä, että tosiaan tämä Chow Yun-fatin näyttelemän palkkatappajan tälle ensimmäinen keikka, mitä me näemme, niin tosiaan siinä menee homma vähän silleensä perseelleen, että siinä sivulliset sitten tää Sally Yeon näyttelemä tosiaan laulajatar saa Jenny saa sitten vähän Come on Jenny! Juurikin näin. Saa sitten vähän osumaa siinä ja menettää näkönsä sitten. Ja tämä on sitten asia, mikä tämä Chow Yun-fatin näyttelemän Chong-nimisen tosiaan tappajan moraalianturoita kutittelee siihen malliin, että nyt ei hirveän hyvä heilu. Kyllä. Ja tosiaan siinä vaiheessa, kun joutuu pomojensa pettämäksi ja tämä moraalinen kysymys on kutitellut siellä takaraivossa, niin siinähän sitten on tämmöiset, voisiko sanoa, että painavat syyt ruveta pistämään pillejä pussiin. Ja tosiaan nehän pistetään pussiin sitten niin, että aseet laulaa ja jumalauta, niin ne laulaa sitten. Kyllä, ja sitten tietysti on tämä poliisi, jota Danny Lee esittää, ja se on se joku konstaapeli, tai siis se on etsivä, joka sitten niin kuin koko poliisivoimien taustatukena niin sitten etsii tätä Ah-Jong, eli tätä Chow Yun-fatin hahmoa, ja se on, tässä muodostuu tämmöinen niin kuin kummallinen tämmöinen telepaattinen ystävyys, eli nämä 2 miestä sitten ilmeisesti on vähän tämmöinen, vähän niin kuin soulmatesia kuitenkin. Joo, siis mä pidän tässä elokuvassa suunnattoman paljon siitä, että tässä on ihan helvetin monta niin kuin sattumaa ja juonikiemuraa, mitkä nivoutuvat yhteen lyhykäisyydessään tarkoituksena se, että Chow Yun-fat ja Danny Lee lopulta kohtaavat. Siinä on tapahtunut noin 1 miljoona asiaa, mitkä on vaikuttanut toiseen 1 miljoonaan asiaan. Joo. Ja vielä 3 miljoonaa asiaa, että ne loppujen lopuksi sitten kohtaavat ja sitten niillä klikkaa se henkinen yhteys ja alright. Tämä on niinku tavallaan se elokuvan essenssi, tämä näiden 2 hahmon ystävyys ja tavallaan se
henkinen yhteys. Joo, ja sehän on jännä, että se on vähän niin kuin sattumaa, koska niin kun alunperinhan tämän piti olla kolmiodraama, siis missä niin kun palkkamurhaaja ja poliisi, jotka on lain toisella puolella ja on tukkanuottisena, on rakastunut samaan naiseen. Mutta sitten siinä kävi niin, että siis tuotantossa näillä oli 100 kuvauspäivää, joista sitten tämä nainen Sally Ye, joka oli siis laulaja oikealta ammatiltaan, niin se oli sitten lupautunut tulemaan vain, oliko se 35 päiväksi, joten sitä tarinaa piti vähän muuttaa sitten. Ja sen takia siinä sitten on tämmöinen vähän niin kuin miesten välinen ystävyys on tässä se keskiössä, niin kuin ystävystyminen ja sitten tämmöinen niin kuin kunniakoodi. Nimenomaan kunniakysymykset on tässä elokuvassa isona teemana tosiaan, eli no, näitähän jatketaan näitä samoja hommia, mitä on Petteri Tomorrowissa jo nähty tässä mennessä ja tälleen, mutta nyt nämä menee sen melodraaman kanssa vielä tietyllä tavalla niin kuin pykälän pidemmälle, että siinä missä Hard Boiled vie sen action-meiningin toiminnan ja kaiken tämmöisen vie pykälää pidemmälle, niin tämä menee siinä draamassa pitkälle. Joo, kyllä, ja sitten tässä on myös kunnian kanssa tekemistä sen verran, että kun tässä on tämä vanha kaveri, tämä Sydney, joka sitten vähän niin kuin on sen takana, että ne kusetti sitä. Tai ne on vähän niin kuin välikätenä, siis ikävässä välikädessä tässä, ja sitten se Sydney on niin kuin jo lopulta sitten, niin kun, vaikka ensin luulen, että se on ihan kusimuna, mutta se, lopulta se sitten kuitenkin lunastaa itteensä sitten tässä tarinassa. Ja sitten meillä on tämä täydellinen kusipää, se pääpahis, mikä sen äijän nimi nyt olikaan, Sydney Fui on se näyttelijä, mutta Mr. Wong. Mr. Wong. Niin, se joka sitten on taas niin kun ihan täydellinen moraaliton kusipää. Niin, joo, ja tässähän on näitä nimenomaan nämä niin kuin pahisrikolliset, nämä melkein poikkeuksista kuvataankin tässä elokuvassa sitten nimenomaan tämmöisenä ihan raivotautisena hulluina, että niitä ei kiinnosta pätkääkään sivulliset uhrit ja mitään muutakaan, vaan niitä tosiaan niin myllytetään ihan. Vähän niin kuin Hardboiledissa. Vähän niin kuin Hardboiledissa. Tässä se on vielä vähän blatantimpaa silleensä, että ne oikeasti ihan niin kuin ampuu ihmisiä julkisilla paikoilla ja pikkulapset ja kaikki saa kyytiä siinä ja tällä vissiin. Ja ketään ei tunnu kiinnostavan muuta kuin Chow Yun-fat. Niin just, se niin kuin varmaan niin kuin Suomessakin olisi tuohon aikaan tullut uutisissa, että jumalauta se oli semmoinen ammuskelu, että ei niin kuin mitään järkeä. Että niin kuin, ja siitä huolimatta Danny Leellä on vaan niin kuin Chow Yun-fat mielessä. Ja se on hyvä, kun se kuvailee tätä, kun se niin kuin antaa tuntomerkkejä. Yes, vigorous eyes. Niin, hän on älykäs ja kunniantuntoinen, silmät täynnä tunnetta ja jotain tämmöistä. Tää on just tää, tää on hirveän hauska jotenkin, siis siinä mielessä kiehtova tällä tavalla, että en mä nyt menisi sanoa, että tää on homoelokuva tai homoeroottinen elokuva, mutta tässä on kyllä vähän pidemmälle viety tää. Joo, siis tässä on hirveän hauskaa tavallaan just se, että tämä olisi paljon huonompien näyttelijöiden käsissä. Tämä olisi 1,000,000 kertaa huonompi elokuva. Siis mä en näe, että miten se toimisi. Nimenomaan. Niin. Se tosiaan, kun ne tapahtumat, dialogi, kohtaukset ja kaikki, ne on aina välillä, ne on niinku oikein kutittelee sitä up to 11 rajaa, että se on niinku millivinoa ja sen jälkeen ollaan niinku oikeasti niin överissä, että ketään ei kiinnosta. Mutta jotenkin nämä niinku Chow Yun-fat ja Danny Lee, nämä saa sen pidettyä koko ajan semmoisessa jonkunlaisessa tyylikkäässä tasapainossa, että vaikka siinä mennään ihan saakelin yli, niin se silti pysyy semmoisena uskottavana tai kiehtovana, että vaikka sä totta kai sä nyt vähän naurat tämmöisille asioille ja tämmöiselle melodraamalle ja muuta, mutta sä et naura silleen, että vittu mitä paskaa, vaan sä pikemminkin naurat silleen, että aika muista. Joo, ja siis mä oon ihan samaa mieltä ja siis sillä, että se voisi mennä. Voisi mennä helposti pieleen, mutta jotenkin tämä on saatu toimia. Se on vielä uskomatonta siinä mielessä, että kun ainakin John Woo tässä, kun oli näitä haastatteluja tässä Arrowin uudella 4K-levyllä, niin kuuntelin ne ennen tätä, niin Chow Yun sanoi, että ei ollut käsikirjoitusta. Että se oli niinku tyyliin siinä ajalla, kun vaihdetaan niinku valoja. Kameramies työskentelee sen, että okei, mä kirjoitan repliikit teille seuraavan kohtauksen. Joo, siis mä ymmärrän se, että siis ei John Woo on välttämättä sitä niin kauheasti kiinnostanut tää tämmönen niinku henkinen tai hahmojen välinen dialogi ja tämmöinen. Se on keskittynyt varmaan enemmän tähän toimintahommaan. Niin. Mutta siis jotenkin se on kummallisesti onnistuttu saamaan toimiin kyllä tääkin puoli tässä. Joo, tämähän on semmoinen hyvin mielenkiintoinen salama pullossa tyylinen tapaus niin kuin siihen nähden, että jos miettii siltä kannalta, että
Tämä on tosiaan Petter Tomorrow 2 jälkeen Tsui Harkin tuottama ja John Woon ohjaama. Ne miesten välit eivät olleet mitenkään hirvittävän hyvät. Että todellakaan. Lunttasin tuossa netistä, että tosiaan Tsui Hark on muun muassa pitsaustilanteessa sanonut, että kukaan ei halua nähdä elokuvaa ammattitappajasta. Se on, niin tässä on lähtökohdat. Ja se, että käsistä ei ole, se, että suunniteltu kolmiodraama pitää muuttaa kahden miehen väliseksi kunniakysymysdraamaksi. Se, että niin kuin kaikki suunnitelmat pitää vähän niin kuin lennosta pistää uusiksi. Niin ja Chow Yun-Fatin hän ei pitänyt olla tässä. Tuottajat vaativat, että jos tämmöinen tehdään, niin pitää olla megastara siinä. Että niin kuin periaatteessa kaikki asiat, mitä tässä elokuvassa on, sekä hyvät että niin kuin tämmöiset keskitason jutut, niin kaikki on pitänyt pistää 5 sekunnin varoitusajalla ihan totaalisen uusiksi. Eli tämä olisi niin kuin, ei tämmöisen elokuvan pitäisi onnistua. Sen ei pitäisi olla edes katselukelpoinen, saatikka sitten niin kuin näin saatanan hyvä. Joo, eli siis kaikki onnettomuuden merkit oli kyllä ilmassa ja on todella hämmentävää, että tämä on onnistunut tämmöinen. Ja me puhutaan tästä tänä vuonna, niin kuin, siis tämä on yksi tunnetuimmista Hongkong-elokuvista koskaan ja yksi parhaista Hongkong-elokuvista ihan kyllä. Ihan selkeästi. Että siis siitä ei ole kahta sanaakaan kyllä ja meillä olisi vielä puhuttu itse pihvistä eli actionista tässä. Kyllä. Herra Jumala. Joo ja siis mitenkä, tämä on siinä mielessä hirvittävän mielenkiintoinen väliinputoaja siinä suhteessa, että tässä on pohjalla tosiaan Petter Tomorrow, mitkä on gangsteridraamaa ja niissä on todella hienoja väkivaltakohtauksia. Ne on nimenomaan väkivaltakohtauksia, että kun se ammutaan lähietäisyydeltä, niin squibit lentää, on sitä hidastusta ja se on nimenomaan ultraväkivaltaa. Kun taas sitten toisella puolella tämän jälkeen tulee Hardboiled, joka on sitten sitä hirveätä mayhem-operaa, että tosiaan niin aseet laulaa, kaikki räjähtelee ja se on niin action to the max. Niin tää on siinä mielessä hirveän hyvässä välitilassa niin siinä, että se on näiden kahden maailman periaatteessa loistava balanssi tulee tässä. Joo, ja mä väittäisin, että tämmöistä ei oltu ennen nähty. Niin kun tässä skaalassa siis niin kun, Petter Tomorrowissa oli nämä Heroic Bloodshed hetkensä. Siinä oli selvät viittaukset jo niin kun, siis noihin Peckinpahin elokuviin, mutta se ottaa Petter Tomorrowin nämä väkivaltaiset ampumakohtaukset, hidastetut kohtaukset, tämä leikkaustyyli ja vie sen niin kuin ihan omille sfääreilleen siitä sitten. Kyllä. Mutta sitten taas Hardboiled vie vielä siitä eteenpäin sitten, mutta niin kuin, tämä oli niin kuin varmasti semmoinen, että wow, monet oli sellainen monttu auki, että herran jumala. Niin kuin. Mitä just tuli nähtyä. Ja siis niin kun tuostahan puhuttiin, kun puhuttiin Petter Tomorrowista, niin Petter Tomorrow 1 ja 2, niin loppujen lopuksi niissä ei ole kauheasti actionia. Siis ei ne ole muutamat set pieceit siinä ja yksittäiset kohtaukset, mutta tämähän menee sitten Hardboiled henkeen siinä suhteessa, että on niinku toimintakohtausta toisensa jälkeen ja se mitenkä tämä ero niinku siitä toiminnasta on se, että tässä on nimenomaan näitä, että ammutaan tyyppiä rintarankaa ja lähietäisyydeltä kuvataan se hidastetusti. Tässä on törkeän hienoja squibby-efektejä, että niinku tosiaan tyyppiä ammutaan otsaan. Ja sitä joutuu jopa tämmöisessä niin 4K-kuvassa, sitä joutuu oikeasti katsomalla katsomaan, että mitenkä tuo on tehty. Että sä et näe meikkirajoja tai mitään tämmöistä. Ja se on näyttelijä, mikä siinä on. Se on järjettömän hyvin tehtyä kaikkea tuommoista, mutta juuri se, että se on nimenomaan sitä todella yksityiskohtaista, todella niin kuin ilkeämielistä, että ammutaan ihmisiä taivekohtiin ja lähietäisyydeltä ja useita kertoja. Ja se tosiaan, kun se veri roiskuu. Joka ukosta lentää niin kuin verta kunnolla. Siis niin kuin mä väittäisin sitä enemmän kuin Hardboiledissa. Joo, siis selkeästi. Ja joskin Hardboiled se räjähtää tavaraa enemmän. Se on täysin totta. Siis en mä sitä väitä, etteikö tässä räjähtäisi paljon tavaraa, mutta väittäisin, että Hardboiled räjähtää enemmän. Ja tässä taas niin kuin äijistä lentää niin kuin enemmän punaista nestettä. Kyllä, ja tätä kuvaa hienosti tämän elokuvan tosiaan kirjallisesti käännetty nimi. Tosiaan Kiinasta kun käännetään englanniksi, niin elokuva on suoraan käännettynä nimeltänsä Pair of Blood Splattering Heroes. Joo, ja siis tässä vielä on myös se hauskaa, että siis kaikkia ammutaan, tai ainakin näitä päähahmoja, ammutaan monta kertaa. Ja se niinku, ehkä vähän vaan vauhti hidastuu. Esimerkiksi tämä pääpahis,
niin sitä ammutaan vaikka kuinka monta kertaa. Se vaan niinku suuttuu enemmän. Niin nimenomaan. Parhaassa kohtauksessa, kun sillä on jossakin vaiheessa käynyt ilmi, että hänellä on luotiliivi. Joo. Ja se luotiliivi on jo ammuttu ihan 1000 paskaksi. Ja tosiaan se heiluu ihan valtoimena, että se ei suojaa niinku enää yhtään mitään. Niin sitten ne nakkaa niinku kirjaimellisesti kokonaisen vyön haulikon patrunoita sen viereen ja ampuu sen vyön pahalaisiksi, että ne kaikki panokset räjähtää sen kaverin vatsan alla. Niin. Ja sitten se on ihan mustana se luotiliivi ja ei, mitään ei tapahtu. Niin siis, kun se oli vaan luotiliivi, niin eikö niinku yksikään luoti osunut niinku mihinkään raajoihin tai päähän tai mihinkään? Ei kylkeen, ei mihinkään. Ei. Kaikki ne meni suoraan siihen niinku rintaan. Ja siis mä sanon tästä kohtauksesta, mä en vielä tänäkään päivän tiedä, kuka se stuntti oli, miten se on tehty sieltä silleen, oikeesti tullut mitään vaurioa. Se on hurjan näköinen. Ja toisekseen niin kuin siis se, että niin kuin, se olisi oikeassa elämässä varmaan tommonen kuin tapahtuisi. Se äijä olisi ollut ihan vittu palasina ympäri seiniä. Aivan jauhelihaa, mutta tässä se vaan niin kuin ärsyyntyy sitä. Niin, se juoksi sitä pihalle. Joo, se juoksi pihalle ja meni ilmeisesti hakee lisää luoteja ja aseita sieltä autosta. Ja miten ne muuten ne yhdet äijäkin? Ne varmaan, se oli varmaan osa äijistä, ne varmaan seisoskeli vaan siellä. Hirveä ammuskelu kuuluu sieltä kirkosta. No, odotetaan, että tämä ensimmäinen aalto menee ohi ja mennään sitten seuraavassa. Kyllä ne hoitaa. Ai, ne hoitaa. No, mennään me nyt ja ottakaa te sillä aikaa, että katsotaan. Joo. Ai, että on se hienoa. Siis se on niinku, mä oon nähnyt tämän varmaan 1 000 000 kertaa, siis silloin ihan VHS-ajoista lähtien. Ja siis niinku tässä on, siis tänäkin päivänä, vaikka ei pitkään aikaa mä en ollut nähnyt tätä, varmasti enemmän kuin 10 vuotta, kun se sakelin DVD oli niin paska. Ja nyt katsottiin tosiaan tästä 4K:sta, mikä oli huomattava parannus kyllä. Näin voidaan asia ilmaista. Näin voidaan kevyesti mainita. Niin silti niin siis ne on jäänyt niin elävästi mieleen niin ihan repliikkejä myöten, niin tiedätkö, nämä kaikki niin yksityiskohdat. Mun mielestä helvetin siisti esimerkiksi siinä, kun Joyan Fat on siellä, kun se oli sen kaverin sen Sydneyn kämpillä, kun ne hyökkää sinne, ne pahikset sinne, kun se makaa sinne lattialla, se on puulattia, kun ne ampuu sitä, niin se jotenkin menee ihan silpuksi se lattia siinä alla. Mä en tiedä, miten se on tehty, niin onko se ottanut monta kertaa tämän? Ja vielä se, että se oikeasti niinku pyörii siitä just sillä sekunnilla, kun se kääntyy ja ne räjäyttää sen, niin miettii sitä tikkujen määrää. Siinä vaan se on perslihaksissa ihan varmasti. Niin ja siis miettii, minkälaista tuo elokuvan teko on ollut siihen verrattuna nykypäivään. Siis nykypäivään sä varmaan tarvit niin 50 eri lupaa, että sä edes ammut yhden vitun niin paukkupatruuna. Sitten varmaan tuotantoyhtiö tulee hädissään, että ei, siis niin tehdään tää CGI-nä. Oikeasti ei voi ampua nyt, kun voi tapahtua jotain, tiedätkö, jollain voi lähteä kuulo tällä, mutta mieti mitä tossa on tehty, niin siis tää on vittu World War II, niin siis maailmansotaa jokainen kuvauspäivä niin varmasti. Siis, kun se aseiden laulaminen oikeasti on ihan niin kuin järjetöntä siinä suhteessa. Ainoa tosiaan, mikä sen ylittää silleen suoraan, on hardboiled. Niin, just näin. Ja siis tässä ollaan kumminkin aika paljon tiiviimmissä lokaatioissa kuin hardboiled. Siellä ollaan isoissa halleissa ja isoissa sairaaloissa. Tässä ollaan ihmisten asunnoissa ja pienessä kirkossa. Joo, kyllä. Joo. Siinä on hyvä pointti, mitä mä en ole miettinyt aikaisemmin, mutta kyllä, totta. Joo. Ja no okei, on siinä uimaranta ja mitä niin siinä alussa ammutaan, mikä se venekisa oli. Se oli ilmeisesti ensimmäisiä asioita, mitä tätä elokuvaa varten oli kuvattu, oli se tää vene, joku soutukisa siellä Hongkongissa. Mutta joo, kuitenkin hyvä pointti siinä, että niin kun tosiaan eristetyn tilan actionia enimmäkseen kyllä tää on. Eikä se haittaa. Ei se haittaa, ei todellakaan joo. Sitten joo, no en mä tiedä, tää ehkä mulla on vähän ehkä negatiivista pitää sanoa, niin mä en oikein tiedä tästä Sally-hahmosta kyllä. Niin, se on, en mä tiedä, onko se niinku tehty, onko se niinku komediallinen hahmo vai siis se on välillä niinku tosi tyhmän tuntunen henkilö. Se on, siis sanotaan näin päin, että tässä elokuvassa, koska se melodraama on vedetty niin korkealle, niin se tavallaan tulee sitä kautta sitten. Että melodraamassahan on nimenomaan se, että kaikkia asioita lähestytään niin kuin ison teatraalisen tunteen kautta. Ja mä siinä mielessä ymmärrän ihan täysin, että on päätetty tämmöiseen ratkaisuun, että sitten se nainenkin on vähän tämmöinen, koska se on sokea ja sitä voidaan käyttää tälleen farssihenkisesti kohtauksissa, missä tyypit osoittelee toisiaan aseilla ja toinen papattaa. Se on selvästi humoristinen kohtaus. Kyllä. Sokea muija papattaa sinne vierestä. Ai, te olette vanhoja koulukavereita, kuinka kiva, keitäkö teetä? Niin. Et siinä, niin.
Se tukee se helvetin monen farssimeininki nimenomaan sitä melodraamaa ja vaikka se tuntuu hassulta että no okei, haluanko mä oikeasti tämmöiseen niin kuin järjettömän veriseen toimintaelokuvaan, niin tuommoisia asioita. Taas kerran, osaamattomimmissa käsissä se oikeasti haittaisi. Tässä ei niinkään. Joo. Sanotaan näin päin. Siis mä nyt vähän niin kuin etsimällä etsin niin kuin jotain negatiivista sanottavaa. Ja siis se on mun mielestä niin kuin ainoa semmoinen, ainakin ainoita tämmöinen vähän niin kuin tyylirikko tässä. Niin kuin, siis siinä muuten niin kuin tämä aika virtaviimainen, mutta niin kuin, ehkä vähän, se menee vähän niin kuin joissain kohdin menee vähän a bit too much, a bit too stupid. Ja tästähän myös katsojille sanottakoon se, että siis tässä uudessa Arrow-videossa, niin tää on tää 3. levy, mikä on Blu-ray, niin siinä on Extended Taiwanese Cut, eli se on puoli tuntia pidempi. Sitä me nyt ainakaan tällä hetkellä on vielä ole katsottu, mutta niin kun, näin olen ymmärtänyt, että nimenomaan tämä aspekti tässä elokuvassa on tässä pidennetyssä versiossa pidennetty, eli just tää Joyan Fati ja sitten tää naisnäyttelijän, niin tää romanssin tynkä sitten tämä Shaliehin kanssa tehty romanssi. Mä en oikein tiedä, tarviiko tää elokuva lisää sitä. Niin ja siis onhan se nyt yleistä tietoa, että tämä nimenomaan tämä lyhyempi perinteinen versio, tämähän on se John Woon preferoima versio, eli siinä nähden niin kiva, että on olemassa ja ennen kaikkea Limited Edition hommissa on kiva, että siellä on jotakin noin isoa ekstraa, että keräilijää lämmittää miellyttävästi. Mutta se, että en koe, että sen version näkeminen on niin kuin esimerkiksi tämän keskustelun kannalta äärimmäisen pakollista. Niin, joo, en mäkään kyllä. Mutta joo, kaiken kaikkiaan hieno elokuva kyllä, ei siinä mitään. Ja siis niin kun, koskaan ei ole kyllä tehty niin kun tämmöistä toimintaelokuvaa, näin kaunista romanssielokuvaa 2 miehestä, joka ampuu näin paljon ihmisiä. Se on harvinaisen totta se. Joo, ja siis tämähän on tosiaan periaatteessa semmoinen hyvin henkinen remake tämmöiselle japanilaiselle elokuvalle, Teruo Ishiin ohjaamalle elokuvalle kuin An Outlaw. Sitä en ole nähnyt. Jossa Ken Takakura näyttelee tätä tappajahahmoa ja sitten siihen on yhdistetty justiinsa Melville ajojahtia taas kerran ja tässä on hyvin paljon Scorsese-viittauksia ja myös tribuutteja ja kaikkea tämmöistä. Katolinen kirkko on hyvin vahvasti tässä esillä. Läsnä ja ylipäätään katolinen symboliikka ja kaikkea muuta. Ja tosiaan tämä veljeyshomma, mikä Mean Streetsistä on ehkä jollakin tavalla ammennettu. Sulla oli hyvä pointti siis siinä kohtaa, kun toi Taxi Driverin loppukähy. Niin tuntuu, että siihen yhteen kohtaukseen on otettu paljon vaikutteita niistä siis kuvakulmista lähtien. Kuvakulmista lähtien ja nimenomaan juuri tämmöistä kamaa, että niinku, okei, pikkutribuutteja, niinku, että no niin, sillä on pieni pistooli hihassa ja se puottaa sen ja sitten ampuu lähietäisyyllä tyyppiä siinä täyden lippaa siihen, mutta sitten justiinsa kaikkea tämmöistä ei niinkään yhtään alleviivaa, vaan että just nimenomaan näitä kuvakulmia on samoja, rytmiä on samoja ja kaikkea tämmöistä. Se vaan niinku huomasi, että hetkinen tämähän tuntuu kovasti taksikuskin loppukäynniltä ja tälleensä, että vahvat vaikutteet on olemassa ja just tässä Teruo Ishin Outlawista siinä on tämä kohtaus, missä se palkkatappaja ottaa aurinkolasit ja näkee linssin kautta heijastuksen häntä tähtäävästä pahiksesta. Se on 1:1 tässä elokuvassa, sama kohtaus ja kaikkea tämmöistä. Tämä on myös samaan aikaan tämmöistä isoa tribuuttimyrskyä. Ja se pitää myös mainita se, että mikä meiltä aikaisemmin on unohtunut sanoa, mutta joku katsoja edellisestä osasta huomautti siitä, että toi John Woon mentori, eli siis Chan Cheng, eli Shaw Brosilla. John Woo oli tämän legendaarisen ohjaajan apulaisohjaajana, oli monessakin leffassa, niin tässä on selvästi ehkä niin kuin kaikista elävemmin tämä tämmöinen tribuutti justiin tästä Chan Cheng-tyyliseltä sankarimies-elokuvasta, eli miesten välisestä ystävyydestä ja kuinka miehet haluaa lopulta niin kuin pohjimmiltaan olla sankarillisia, niin se on tässä kyllä mun mielestä niin kuin ehkä kaikkein selkeimmin. No en tiedä, tätä nauhoittaessa ei ole katsottu Just Heroesia, mikä just tässä puhuttiin, mutta sehän oli just kanssa niinku samaa. Se on sitten oma lukunsa tästä Chang Che-historiikista, mutta
siitä sitten toisessa. Tai Edellisessä. aikaisemmassa. joo. Mutta tuleeko jotain mieleen loppusanoja Killeristä? Sen verran nyt musiikista voisin mainita myös tälleen ohikiitävästi, että tässä on muuten rip-offisakset ovat leikelleet ja paljon. Tässä on Kyllä. räikeän tunnistettavasti tässä on James Hornerin musat Red Heatistä ja tosiaan internetti tiesi kertoa, että mitä oli Chuck Norrisin Hero and the Terrorista oli. Joo, ja Richard Gere elokuvasta. Richard Gere No Mercystä ja tämmöistä. Joo, siis mun mielestä me puhuttiin silloin, kun me katsottiin toi Red Heat Walter Hillia vastaan, että hei vitu, mä sanoin, että no, kato, John Woon Killerissä on käytetty näitä musiikkia, että onkohan näin? No nyt ne on niin elävästi siinä päällä kyllä, joo, siis se on koko ajan. Mutta toista kysymystä. Joo, mutta siis ei sitä kyllä pidä aliarvioida, siis ei aikaisemmin sanottu sitä ollenkaan, mutta siis tää original score tässä, Lowell Lowe tekemä tää musiikki, se on todella hyviä biisejä on kyllä. Aika semmoinen melankolinen soundtrack siis kyllä. Nimenomaan melankolinen on oikea sana minunkin mielestä. Se on tosiaan koko ajan tässä on semmoinen tavallaan niin kuin kaiken loppumisen tunnelma. Kun tämä elokuva nyt alkaakin ylipäätään siitä, että se menee se Chow Yun-Fatin hitti menee vähän perseelle ja siinä Sally Jehiltä lähtee silmät päästä niinkin sanotusti ja tosiaan se, että seuraavakin keikka menee perseelle ja pikkulapset kärsii ja sitten alkaa tulla petoksien päälle ja tällä viisiin, niin se, että se heti alkumetreiltä asti on semmoinen fiilis, että vaikka me ollaan katsomassa ensimmäisiä askelia tästä tarinasta, niin me ollaan jo kohti loppua tietyllä tavalla. Joo, ja sitäkään ei pidä jättää mainitsematta. Eli elokuvan naispäätähti Sally Ye niin on laulanut nämä biisit oikeasti nämä. Kyllä. Kyllä, ja sehän nyt aika kiinteästi liittyy tähän, koska hän on se sokea laulaja siinä sitten, jotta tämä Chow Yun-Fat käy kuuntelemassa siinä sitten. Juurikin näin. Kyllä. No, kyllä mä heitän arvosanan, niin en mä 5 tähteä. Ei tälle oikein muuta voi antaa 5/5. Kyllä jo. Joo, en minä nyt rupea leikkimään, että tämä on jossakin suurien taiteellisten elokuvien joukossa ja tälleen, mutta god damn, hyvänen aika. Tämä on vilimi. Se on vilimi isolla veellä ja maalauta. Siinä on paljon actionia, siinä on paljon melodraamaa, siinä on hienot musiikit, hienot näyttelysuoritukset kyllä ja ihan niin kuin top notch hongkongilaisesta toimintaelokuva genrestä kyllä, että ei tästä enää juuri paljon paremmaksi pääse. Paitsi ehkä sitten vielä yhden kerran. Ehkä vielä yhden kerran. Eli tarkoitatko nyt kenties The Killerin John Woon ohjaamaa remakea? Kyllä! Muutaman vuoden takaa. Ai, no niin vitu hyvä. Ja seuraavaksi katsottiin sitten tämä 1990 vuoden elokuva Bullet in the Head, jossa on pääosissa semmosia sällejä kuin Tony Leung, Vice Lee ja sitten Jackie Cheung, joo. Mä en kyllä oikein tajua, että mikä Jackie Cheung, että niin kun, eikö se ole yhtään huomannut, että hei mun nimi vähän muistuttaa, tiedätkö, jotain toista hongkongilaista supertähtiä. Tai sitten se on ollut se pointti siinä, eikä me menee ja tiedä näistä, se on vähän aina arpapeliä. Miksei vaikka Richard Cheung, mutta joo. Kukaan näistä näyttelijöistä ei ole mitenkään älyttömän tunnettu tässä vaiheessa, vaikka siis Tony Leung tietysti varmaan paremmin tunnetaan sitten myöhemmin Hardboiledista. Joo, ja myöhemmällä iällä sitten tosiaan ihan niin kuin, vähän voisiko sanoa, että vähän laadukkaammista elokuvista Wong Kar-wain kanssa tehnyt yhteistyötä hyvin paljon, että näähän oli tätä aikaa, kun vielä nämä on ehkä niitä viihteellisimpiä elokuvia, mistä Tony Leung tunnetaan. Joo, ja sitten tietysti Vice Leen joku voi muistaa Better Tomorrow 1, jossa se on se pettäjäkaveri sitten. Ja... Kyllä. Niin. Ja itse muistan Jackie Cheungin hulvattomasta Wong Pingin elokuvasta Meltdown, missä hän nimenomaan parodioi aivan suunnattoman törkeällä tavalla nimenomaan tätä puolikaimaansa Jackie Chania. No, mä en muuten varmaan nähnyt joo. Mutta joo, hei, tämähän on sitten semmoinen elokuva, joka on tämmöinen John Woon, vähän niin kuin oma elämänkerrallinen elokuva. Eli hän halusi tehdä elokuvansa niistä nuoruusvuosista, eli silloin kun se oli tosiaan 60-luvun lopussa sitten eleli Hongkongissa. Ja tämähän alkaa sitten 67 tai 68 tämmöisestä niin kuin Hongkongissa elävästä niin kuin
kaveri kolmikosta, joka ei ole mitenkään älyttömän rikkaita tai mitään, kadun kasvattaja tällä. Ja Katuhuligaaneja. Ja siihen aikaan siis toi Hongkongi tosiaan kuohuu, eli siellä on hirveästi mellakoita ja vähän tämmöinen kommunismi nostaa päätään, eli halutaan ehkä liittyä takaisin tänne mainland Chinaan. Eli päästä eroon brittihallinnosta ja alkaa tosiaan se punapuoli vähän kiinnostelemaan ja tosiaan hallituksen joukot sitä sitten meininkiä siellä omalla rauhanomaisella tavallaan yrittävät liennytellä ja tämähän ei Hongkongissa tosiaan mitään uutta eikä myöskään silleensä lievää vanhaa ole, että nämähän meiningit ovat jatkuneet sitten tavalla tai toisella ja tämä on muutenkin tämä aikakausikuvausosio tästä on ehkä poliittisinta John Woota tähän kyllä, mennessä ja varmaan jälkeenkin. Että... Ja mä veikkaan, että niin hyvin epätavallista kyllä Hongkong-elokuvalle yleensä, ainakin tohon aikaan kyllä. Että otetaan tällä niin kantaa niin lähihistorian tapahtumia, samalla myös nivotaan niin tätä nykyisiä tapahtumia, eli se Tiananmenin verilöyly, missä tapettiin, en mä tiedä, satoja varmasti ihmisiä, ehkä jopa tuhansia. Ja siis tosiaan tässähän on hirvittävän paljon, tässä John Woo käyttää tehokeinona nimenomaan kuuluisia journalistisia still-valokuvia konflikteista, että esimerkiksi juuri tämä Tiananmenin auki on tämä legendaarinen kuva, missä kauluspaita herra vastustaa tankkeja seisomalla niiden edessä ja tämä kyseinen kuva tavalla tai toisella rekonstruoidaan tässä elokuvassa ja siellä myöhemmin kun päädytään Vietnamiin, niin siellä on myös hyvin paljon näitä kuuluisia sotakuvia käytetty ja näin päin pois. Mutta ällös huoli katsoja. Tämä on kuitenkin aika ehtä John Woo-elokuva, eli tämän tarinan keskiössä on tosiaan nämä 3 kaverusta ja heidän ystävyytensä. Eli tässä on sitä Tony Leungin esittämä tämä B, joka alussa menee naimisiin ja sitten hääyönä tapahtuu traagisia tapahtumia siellä sitten ja eräs voisiko sanota vastakkaisen jengin edustaja tai tämmöinen street gang boss saa niin kuin surmansa aika brutaalissa katutappelussa. Kyllä. Sitten, ja tämän johdosta sitten tämän B ja sitten hänen kaksi kaverinsa tosiaan toi Lil Wing ja sitten tämä Small Wing ja Fai Ling. Joo, nämä kaksi niin päättää sitten poistua Hongkongista tai paeta Hongkongista, koska heidän varmasti niin kuin heitä nyt poliisit etsivät sitten, niin päättävät sitten paeta Vietnamiin. Kyllä, Vietnamissa tosiaan sattuneesta syystä vuonna 1967 kuohuu aika paljon. Kyllä, siellä on amerikkalaiset ja siellä vähän pommit paukkuu. Siellä vähän paukkuu yksi jos toinenkin asia ja tosiaan näille kaveruksille sitten tosiaan kerrotaan siellä Hongkongissa, kun he miettivät mahdollista pakosuunnitelmaa, että yksi pakenee tosiaan poliisia, toinen pakenee mafiosoja, jotka karhuaa rahaa ja kolmas ei vaan halua elää katulakaisijana niin kuin isänsä. Ja tosiaan paikalliset rikolliset sitten kertovat, että Vietnamhan on paikka, missä tosiaan sitten pystyy tosiaan kuka tahansa rikastumaan. Eli tosiaan he ottavat hirveän satsin kaikkea mustaan pörssiin tarkoitettua kamaa, penisiliiniä ja muuta vastaavaa mukaan. Ja tarkoituksena on nimenomaan rikastua sitten siellä sodan runtelemassa valtiossa. Kyllä, joo. Kuinka ollakaan, niin sehän ei sitten mene ihan niin hyvin kuin pojat luulivat. Joo, siinä tulee heti mutkia matkaan, koska heidän penisiliini ja muu kontraband lastinsa tuhoutuu sitten semmoisessa sissihyökkäyksessä, joskin he eivät ole targettina siinä, mutta vahingossa tuhoutuu ja sitten on tyhjin käsin siinä, mutta siitä huolimatta päättää sitten kuitenkin pelastaa tämän ilotytön sieltä tämän rikollisbossin, voisiko sanoa, yökerholta. Mistä lienee. Mikä lienee ja näin. Ja sitten myös saada aseita messiin sieltä. Joo, ja siis tosiaan siinä, tässä ehkä leikataan vähän eteenpäin niinkin sanotusti siinä suhteen, että tässä ehkä päästään tämän elokuvan yhteen semmoiseen valitettavaan aspektiin on se, että pituutta tällä on semmoinen 2 tuntia. 2 tuntia vähän päälle. 2 tuntia 10. Joo, ja tämä on ilmiselvästi, niin kuin kivuliaan ilmiselvästi, tämä on epokkielokuvaksi kuvattu, että se materiaalia on ollut vähintään 3 tuntiseen, ellei jopa pidempäänkin elokuvaa. Niin, saattoi olla 2,5 tuntiseen leffan ollut ihan helposti. Niin joo, että siis niin kuin tosiaan sitä tavaraa, sitä kaman määrää ei niin kuin pysty edes käsittämään, kuinka paljon sitä tapahtuu. Että mitä me nyt kuvattiin tuohon asti tapahtumia, siinä on varmaan ensimmäistä 40 minuuttia elokuvasta, ja me ollaan nyt käsitelty jo 3 juonikuvioa. Niin, ja sitten ei pidä unohtaa myöskään sitä, että tästä Simon Yamin esittämä tämä
tämmöinen palkkamurhaaja. Vähän niin kuin tämmöinen killer-tyylinen äijä. Joo. Joka operoi täällä Vietnamissa ja joka on ollut rakastunut tähän yökerhon laulaa, jotta ne yrittää ja joka on entinen CIA, Joo, nykyinen CIA, vaikka ja mitä kaikkea. Siis kuten sanottu, sitä kamaa on ihan tusti. Joo. Ja ei sekään vielä mitään. Ja sittenhän tarina niin kuin liikkuu sitten sieltä niin kuin pois suuren taistelukohtauksen jälkeen siellä bordellissa, niin siitä sitten Vietnamin viidakoihin, jossa tämä muuttuu vähän niin kuin sitten taas Sunset Warrioriksi. Joo, siis hyvin paljon yhtäläisyyksiä tähän aikaisempaan John Woo-elokuvaan siinä mielessä, että tulee nimenomaan tämä asetelma, että päähenkilöryhmä yrittää epätoivosti paeta tosiaan tätä viholliskeskittymää ja viholliset aina tasaisin väliajan saa heidät kiinni sillä viidakon syövereissä ja aina välillä keskustellaan vakavista asioista ja aina välillä räimitään aseita niin, että opera laulaa. Ja sitten myös on tämä vankileirikohtaus, josta tulee kyllä elävästi mieleen Deer Hunter. Hyvin vahvat Deer Hunter-vivat. Ja tässä vaiheessa on pakko mainita, että tämä on varmasti Woon nihilistisin elokuva. Tämä on niin kuin tämmöinen hyperinhorealistinen niin kuin paikoin, että näytetään yksityiskohtaisesti ja paljon näitä tämmöisiä telotuskohtauksia, mutta myös tämä sitten on pieni tämmöinen ristisävel siinä mielessä, ristisointu siinä mielessä, että tämä ei ole mun mielestä kauhean realistinen elokuva kuitenkaan. Ei, siis niin tosiaan juuri tämä, että tämä on hyvin taattua John Woota niin kuin silleen tyylillisesti, että tosiaan sitten kun ne aseet rupeaa laulamaan ja pommit räjähtelemään, niin ei siltä puutu enää muuta kuin ne kyyhkyset keskeltä. Ja siis Squibi-työhän tässä on ihan järjettömän yliampuvaa hyvällä tavalla. Kyllä joo, siis saattaisin sanoa, että tässä on ehkä verisimmät John Woon Squibit. Se on täysin mahdollista ja siis se, että kun niitä käytetään ja koko rahaa edestä niin kuin ihan joka ikisessä kohtauksessa. Että esimerkiksi tämä kohtaus, missä tosiaan siellä Hongkongissa vielä nämä pojat ovat ihan tämmöisiä katupunkkareita, niin siinä vaiheessa kun ne käy tosiaan tätä kilpailevaa kaveria kurmoottamassa, mikä päätyy sitten hänen kuolemaan. Niin sielläkin roiskuu veriä. Se ei ole ihan normaali katutappelu, kun tyypeillä on niin lihakirvet ja ne silpoo toistensa vatsoja auki ja kaikkea tämmöistä. Joo. Ihan vähän se. Niin siinäkin vähän niin kuin ihmetyttää se, että okei, nyt tää kun me tapettiin tää yksi äijä, niin nyt meillä on niin kuin, tiedätkö, kuumat paikat. Ja nyt meidän kytät on kiinnostunut. 20 ja muuta, jotka on raatona tuossa takana. niin. Tää on niin kuin just sellainen, niin justiin tämmöinen kummallinen cocktail. Tää tuntuu, että tää on välillä niin kuin realistinen, välillä sitten taas niin kuin, ihan niin kuin tämmöinen, eletään killerin maailmassa. Ihan joo. Siis nimenomaan. Se on tosiaan sitä, ehkä sitä epätasaisuutta tässä elokuvassa juuri alleviivaa myöskin tämä, että teillä on hirveä kiire liikkua koko ajan kohtauksesta toiseen. Mihinkään asiaan ei oikeastaan keskitytä. Ja sitten tosiaan se, että se riitasointuisuus on juuri tuota, että välillä me puhutaan ihan totaalinihilismistä, välillä me puhutaan poliittisesta kuohunnasta, välillä räjähtelee niin kuin palmupuista lähtien kaikki mahdollinen. Ja tosiaan bambuhökkelit räjähtää. Ja ihmisiä ammutaan varmasti 200 tässä pitkälti. Ihan helposti. Ja mikä tietysti on myös omalla tavallaan hirvittävän koomista on sille, että nämä katupunkkaripojat, jotka on tämmöisiä vähän väsyköitä, kun ne on Hongkongissa, annappa niille aseen Vietnamissa, niin ne on semmoisia terminaattoreita. Siis vapise Schwarzenegger. Kyllä. Tappaa talossa ja puutarhassa, että niinku, tossapa sulle kone tuli ase ensimmäistä kertaa eläisessä. Jep, tiedän tasan tarkkaan, miten toimii. Ja eikä siinä edes vielä kaikki. Niin kun jos ei tässä olisi tarpeeksi aineksia niin kun yhteen elokuvaan, niin tarinahan jatkuu vielä sitten pari vuotta. Se hyppää eteenpäin siitä, kun tämä Vice Lean, kun toi Jackie Cheungin esittämä hahmo, niin se saa niin kuin luodin päähänsä siinä sitten. Ja siitä tulee mielipuoli. Ja sitten Tony Leung etsii hänet käsiinsä. Ja sitten tulee, mä en halua ehkä spoilata tätä ihan täysin, mutta tässä on ystävien välinen tämmöinen riita tulee siihen. Ja sitten meillä on loppuselvittely tämän Vice Lee vastaan Tony Leung. Ja siis kun sen pitää sijoittua vuoteen 70, niin ei se mun mielestä, se ei näytä yhtään 70 vuodelta, vaan se on 89, se on 90-luvulta. Joo, ja siis hyvänen aika ylipäätään tämä, että niinku, aika saatanasti asioita tapahtuu 3 vuodessa niin kuin silleen, jos mietitään, että siinä se vähän venyttää sitä niin kuin epäuskottavuutta ja tällaisen, mutta eipä siinä mitään, niin no nyt kun tästä on tämä hirvittävä kritiikkimäärä sanottu, niin on sanottava heti perään myös samaan hengenvetoon, että
onhan tämä silti ihan niin kuin helvetin hienoa katsottavaa. Joo. Siis niin kuin Wun kuvasto on kuitenkin ihan niin kuin sitä omaa luokkaansa tässä, että on ihan törkeä hienoja kuvia, on sitten kun se toiminta alkaa räimimään, niin se on aika top notch ja helvetin väkivaltainen. Helvetin väkivaltainen ja todella dynaamista meininkiä kaikin puolin, että suurimmaksi ongelmaksi tässä elokuvassa muodostuu tosiaan juuri sitten kaikki sen toiminnan ulkopuolella oleva, mikä rakentaa sen maailman. En mä tiedä, onko se vähän rumasti sanottu, mutta jos mä sanon tätä tarinaa sillisalaatimaiseksi, niin onko se liian tyhmästi sanottu? No ei varsinaisesti. Niin. Tämähän on siis niin kuin, se, että se on se vankileirikohta, tämähän on siis Deer Hunter ihan periaatteessa pykälittäin. Tämä alkaa hääkohtauksella ja sitten kun se saadaan se Hong Kong-segmentti alta pois ja siirrytään Vietnamiin, niin sitten meillä on siellä Vietnamissa tosiaan vankileirikohtaus. Sitten kun siirrytään sieltä pois, niin sitten meillä on sodan traumatisoima kaveri, joka on täysin ihan niin kuin psykoosin runtelema ja loppukähy siihen päälle, eli kolmas näytös. Beat by beat Deer Hunter siinä suhteessa. Kyllä, ihan samaa mieltä. Mutta juuri tosiaan se, että vaan kuorutettuna sillä kaikkien rakastamalla John Woon typerällä niinkin sanotusti. Ja mä niin kuin näen, että mitä Woo on hakenut. Hän haluaa tehdä tämmöisen amerikkalaistyylisen, vähän niin kuin Scorsese-tyylisen elokuvan, period piece. Ehkä vähän jopa niin kuin ei kummisetään kuin muistettava mafiaveljeen muistettava, vaikka sitä ei ollut vielä tehty tähän aikaan. Mutta olisiko se halunnut tehdä justiin tämmöisen, niin kuin mikä suvereenisti hyppii aikakaudesta toiseen ja esittää niin kuin aikakauden popmusiikkia, pyrkii luomaan semmoisen niin kuin lämminhenkisen kaveritunnelman siinä, mutta tämäkään aspekti mun mielestä ei oikein toimi siinä, koska niin kuin, mä en näe niin kuin sitä semmoista kemiaa heidän välissä ja se varmaan johtuu siitä, kun tämä menee niin helvetin nopeasti eteenpäin. On joo, siis niin. Nimenomaan juuri tämä kohtaus, missä nämä kaksi kaverusta tulee sen katurikollisen tapettuaan, niin tulee kolmannen kaveri ovelle keskiyöllä ja ensimmäinen asia, mitä ne sanoo, että me ollaan syyllistetty murhaa, niin ihan suora leikkaus, ei sekuntiakaan harkintaa, ajattelua, ei mitään niin kuin vastaanottoa, vaan saman tien vastaus, what's the plan? Että olisiko tuohon voinut laittaa 5 sekuntia reaktioaikaa tai jotakin muuta vastaavaa, eli toi on tavallaan mun mielestä niin kuin täydellinen kohta kuvaamaan sitä, että mitenkä liiallisella voimalla tämä kulkee eteenpäin. Sille, että kuten sanottu, hienoa toimintaa, näyttävää meininkiä, erittäin viihdyttävää sellaista, mutta ei se draama, mitä tämä yrittää saada niin kuin draamana kiinni, niin se ei ihan mene siihen, niin kuin, se ei osu siihen maaliin, mitä mä selvästi näen, mitä on haettu kyllä. Joo. Mutta kyllä, jos tätä katsoo ihan vaan suvereenisti tällainen niin kuin väkivaltaviihteenä, niin kyllä tämä siinä toimii. Ei tämä tylsä filmi ole missään nimessä. Tämä etenee loogisesti kuitenkin kaikista huolimatta, joskin nopeasti, ja tässä tulee soljuu kivasti action-kohtauksesta toiseen, vaikka se on vähän all over the place kyllä. Kyllä. Että ehkä eniten tosiaan niin kuin, no juuri nämä vaikutteet, että se kauriin metsästäjän vahva läsnäolo on siellä aistittavissa ja on tosiaan ylipäätään niin kuin amerikkalaisen period piecein meiningit ja muut vastaavat tälleensä, eli tästä näkee, että tämä on intohimoprojekti. Kyllä, joo. Siis eikös tämä ollut John Woo Productionsin ainoa elokuva? Kyllä, joo, eli siis tuotantoyhtiö perustettiin tätä filmiä varten, tai siis se piti olla ensimmäinen John Woo Productionsin elokuva, niin kuin olikin, mutta myös viimeinen. Eli sehän juonti juurensa siihen, että kun oli Tsui Harkin kanssa mennyt noin sukset ristiin Petteri Kakkosen aikana, ja sitten se oli ilmeisesti killeri vedetty maaliin kuitenkin sillain vanhojen sopimuksen pohjasta, mutta nyt Woo halusi aloittaa niin kuin tyhjältä pohjalta. Ja tämähän oli siis teko aikanaan sitten paitsi John Woo Productionin ensimmäinen elokuva, mutta myös Hongkongin kallein elokuva. Ja kyllä se näkyy tässä. Tässä on meidän saakelin isoja kohtauksia, on siis isoja kuvia. Sitten kun helikopterit rupeaa lentämään ja pommit paukkaamaan ja kokonainen kylä räjähtää taivaisiin, niin
kyllä siinä se raha näkyy, sanotaan näin päin. Mutta harmi kyllä, muun harmiksi tämä ei ollut kauhean iso menestys. Että tämä oli itse asiassa aika iso floppi siitä sitten. Kyllä. Että ei voida todellakaan puhua Woon tuottoisimmista elokuvista missään nimessä. Ja se oli iso isku John Woolle, koska hän on niin halusi tehdä. Ja mielestään hän teki hyvän elokuvan, joskin sitä vitutti tosi paljon se, että tämähän jouduttiin Hongkongissa leikkaamaan siihen 2 tuntiin. Kuuluisasti loppukohtaus on muutettu sillain, että se loppuu varsin töksähtäen kyllä. Muuten tässä Arrow-videon versiossa on paitsi se toisenlainen loppu tässä, mutta myös on sitten toi kauan huhuttu tämä Festival Kut, missä on myös tämä legendaarinen kohtaus, missä nämä 3 poikaa juo kusta sitten kilpaa. Että se on semmoinen baarissa, ne pakotetaan juomaan tuopilliset kusta ja sitten ne on kuin mies ja juo sitä, mutta se ei siis ole tässä Theatrical Kutissa, vaan se on siinä Festival Kutissa. Kyllä, ja kyseisessä kohtauksessahan tosiaan nähdään myös semmoinen pieni viittaus sinne tosiaan Petter Tomorrowin suuntaan. kyllä. Petter Tomorrowissa tosiaan, kun Chow Yun-fat kertoo sitä tarinaa, että kuinka Tilungin hahmo on hänet pelastanut Vietnamissa aikanaan sillä, että gangsterit on työtänyt pistooli ohimolle ja pakottaneet Chow Yun-fatin juomaan pullon viskiä yhdellä huikalla, ja Tilungin hahmo on sitten tosiaan sen homman hoitanut hänen puolestaansa siinä, niin tämä samainen kohtaus tosiaan tuodaan sitten tässä esille. Kyllä. Ja tosiaan kun menit mainitsemaan tuon Tsui Harkin kanssa olevan riidan, niin no, Tsui Harkkihan teki tämän elokuvan Petter Tomorrow 3 sitten itse. Joo, totta. Siinä on ihan samanlainen lähtökohta ainakin. Juurikin näin. Kaverukset menee Vietnamiin. Kaverukset lähtee Vietnamiin ja no siitä nyt on yli 20 vuotta aikaa, kun olen sen viimeksi nähnyt, ja muistikuvani on se, että eipä ollut kovin kummonen elokuva. Ei kyllä ole. Ja mä muistan silloin joskus aikanaan, kun oltiin nähty Petter Tomorrow 1 ja 2, ja sitten tiesitte jätkät, siinä on 3:kin. Oi saakeli niinkö? Ja sitten se tuli Made in Hong Kong kanssa, että oi saatana, se oli pakko heti ostaa. Sitten me alettiin katsoa, What the hell? Niin mikä paska tää nyt on? En mä nyt muista, oliko se niin varsinaisesti niin kuin ihan sikapaska, mutta siis selkeä niin kuin pudotus kyllä noista aikaisemmista sitten kyllä. Kaipa tuokin ansaitsuisi uudelleen katselua, Joo, mutta niin menee ja tiedä. Niin varmaan kyllä joo, mutta tai siis tätä en ollut kyllä hetkeen nähnyt tuossa, ja kyllä tämä tuntui vähän huonommalta, mitä mä muistin kyllä. Joo, siis ihan rehellisyyden nimissä on sanottava se, että silloin kun itse hullaan John Woo-elokuvista joskus silloin tuoreena 18-vuotiaana, niin Once a Thiefin ohella tämä oli silloin jo ehkä se niinku heikoin näistä kaikista. No en mä tiedä, siis mä oon pitänyt tätä aina, että tää on niinku se 3 titaania, on Killer, Hardboiled ja tää, mutta nyt kyllä tää vähän menetti pisteitä. Ja siis tiedän paljon ihmisiä, jotka niinku pitää tätä niinku John Woon parhaimpana elokuvana. Siis ja monesti on tullut vastaan sama. Ja siis se, että niinku, kyllä mä tavallaan voin ymmärtää sen, että niinku joku voisi näin sanoa, koska tää on kuitenkin aika väkevä elokuva. Vaikka tää ei ehkä kauhean koherentti, mutta tässä on silti siis paljon tosi voimakkaita kohtauksia. On. Ja tää on tosi nihilistinen ja voisiko sanoa, että ehkä realistisempi elokuva kuitenkin, kun tää sijoittuu kuitenkin niinku tosi maailman tapahtumiin. Niin. Että ehkä se, mä voin ymmärtää sen, että se voi jotain kyllä kutkutella tämmönen niin aspekti tässä. On se jo täysin ymmärrettävää siinä mielessä. Ja onhan tämä, niin kuin jos nyt verrataan pettereihin, killereihin, hardboiledeihin tämmöisiin, niin onhan tämä hyvin erilainen niin kuin juuri siinä mielessä, että tässä sentään on yritystä siitä vakavasta puolesta niinkin sanotusti. Vähän ehkä samalta alkoi kuin Petteri ykkösessä, että jos jotenkin, niin kuin, jos mun pitäisi vakavalla naamalla sanoa, että jossakin hardboiled se on hienoa draamaa, niin ei se nyt varsinaisesti ole se elokuva. Hei, mutta tästä nyt pitää myös mainita siis, niin kun, anteeksi kun keskeytin, mutta siis näyttelytyö tässä, vaikka nämä miehet ei ollut mitenkään älyttömän tunnettuja, niin on mun mielestä niin ihan loistavaa settiä kyllä. Kyllä joo, siis kyllä ne pojat saa niin kuin aika hyvin sen symbioosin aikaiseksi siinä, että sitten kun tulee näitä kohtauksia, missä oikeasti ne välit alkaa rakoilemaan ja muuta tämmöistä, niin kyllä siinä oikeasti vähän pahalta tuntuu katsoa sitä, että näin pitkälle on tultu ja sitten joku tämmöinen asia on se, mikä tämän rikkoo. Ja se, että miten ne saa sitä kiinni siitä tarpeesta ja tunteesta. Varsinkin Tony Leung.
Varsinkin Tony Leon. Varsinkin Tony Leon, ja on helppo nähdä, että minkä takia Tony Leon on sitten haluttu hardboilediin, koska se rooli, vähän se kohtaus, missä se joutuu telottaa niitä vankeja siinä, niin se tulee vähän samanlaista touchia, mitä hardboiledissa sillä on sitten, kun se ammuskelee siellä menemään. Kyllä, juurikin näin, että siinä on tosiaan näyttelijä kuohuu sisällä, sanotaanko näin päin, hyvinkin vahvasti. Jotenkin Tony Leonin se ilme kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Se on jotenkin semmoinen hirveän mielenkiintoisen näköinen sälli kyllä. Joo, ja se on hauskaa kontrastia sitten Jackie Cheungin tälle. Sitten kun se menee oikein siihen naaman vääntelyyn, niin se on aika lujaa semmoista. Kyllä. Joo. Joka itsenäisenä ei välttämättä ihan hirveästi vakuuttaisi, mutta tosiaan yhtenä osana tuota kolmikkoa, niin kyllä mä sen ostan. Kyllä mä sen ostan. Se on ihan hyvää tasapainoa. Muutama sana tästä 4K-presentaatiosta, eli just katsottiin tosiaan tältä uunituoreelta Arrow-videon 4K:lta, ja täytyy sanoa, että tämä on huomattava niin kuin parannus niihin aikaisemmin, mitä on nähnyt sieltä DVDltä, Scanboxi DVDltä. Kyllä kuulee Jumalan kautta kuva kiiltää saakenen, kun million fucking bucks on se HDR ja Dolby Vision päivitys on siinä, ja värit, kaikki tarkkuus, kasvojen tekstuurit, niin näyttää kyllä tosi aidolta, ja nämä on ollut kaikki mun mielestä tosi hyvälaatuisia, mitä me ollaan katsottu. On joo, ja siis on sanottava, että varsinkin tämän julkaisun kohdalla, niin tämä nyt oli ensimmäinen kerta, kun oikeasti vakavalla mielellä ajattelin jossakin kohtaa, että tämähän näyttää oikeasti melkein niin kuin filmikuvalta. Että siis ei pelkästään se, että siinä on tehty hirveä loistava työ kaiken tuon restauraation tämmöisen suhteen, mutta se, että ne on osanneet ajatella sen nimenomaan sen kannalta, että okei, että se fiilis siitä filmistä on hyvä tuoda läpi, kun puhutaan tämmöisestä spektaakkelimaisesta elokuvasta, että se on yksi prosentti lisää sitä uskottavuutta siihen kaikkeen. Täsmälleen samaa mieltä. Ja tässä on muuten hyvät ekstrat myös sitten, että paljon hyviä haastatteluja. Ja sitten oli tosiaan se Festival Cut, mutta se on vaan saatavilla sitten tässä Limited Editionissa, missä on nämä kaikki Limited Edition paketit ja bookletit. Että sittenhän tulee se standardiversio myöhemmin sitten, että siinä on varmaankin vaan sitten tämä leffalevy ja sitten extra-levy sitten, mutta kaiken kaikkiaan tosi suositeltava hankinta, kyllä. Mä annan arvosanaksi tälle elokuvalle, kyllä mä annan solid, sanotaan ehkä heikko 4 tähteä. Mä kanssa vähän tanssin 3,5 ja 4 välillä. Että siis tavallaan mä tuossa aikaisemmin vertasin tätä fiilistä Better Tomorrow 2 kattomiseen, että mitenkä Petterissä on se, että se loppu, kun se on vaan niin ylivuotavan järjetön, että se pelastaa sen kaiken, mikä siinä on, että sitä ei voi vakavalla naamalla sanoa muuta kuin vaan sen 4 tähteä, mutta tämän kohdalla joutuu ehkä vähän tanssimaan, niin. Sanotaan se, että 3,5. Sanotaan 3,5. On kumminkin vielä positiivisen puolella, mitä tämä itse elokuvakin kuitenkin on. Yeah. Vaikka niinkin hyvä filmi sitten kuin toi Bullet in the Head on, niin sehän oli hirveä floppi sitten. Ja John Woo oli tosi niin kuin pahoillaan tästä ja koki niin kuin henkilökohtaista niin kuin vastuuta siitä, että hän on tehnyt nyt tappioa tuotantoyhtiölle. Ja sen johdosta hän sitten lupasi, että okei, nyt tehdään seuraavaksi hitti. Puhumme komediasta Once a Thief, joka siis on vuodelta 1991. Ja siinä näyttelee tosiaan Chow Yun-fat ja sitten tämä Leslie Cheung, joka oli siis tossa Petter Tomorrows 1 ja 2. Ja kukas tää naisnäyttelijä oli Cherry siinä? Cheung, eikö se ollut? Cherry Cheung, joo. Jep, ja tämähän on nyt sitten tämmönen veijaritarina sitten. Ja tämähän alkaa letkeästi tuolla Ranskassa, Pariisissa, jossa meille esitellään tämmönen 3 kopla, tämmöisiä taidevarkaita sitten, jotka tekevät keikkaa siellä Pariisissa sitten ja pöllivät semmoisia maalauksia sieltä sitten ja myyvät niitä sitten rikkaille. Kyllä. Meillähän käy ilmi sitten, että tämä on sitten ollut ihan jotain orpolapsia sitten ja semmoinen rikollisäijä on ottanut huostaansa siinä ja kasvattanut niistä todella kovaotteisia taidevarkaita sitten. Huippuvarkaita. Mutta jotenkin jännittävästi myös sitten semmoinen poliisimies on sitten auttanut heitä sitten taas niin kuin kaidalle polulla, että tässä on vähän niin kuin ollut 2 erilaista isähahmoa tällä.
Kyllä. Tällä porukalla. Toinen, jota kutsuvat isäksi ja toinen, jota kutsuvat kummisedäksi. Joo. Tämä on vähän tämmöistä... Miten sä näkisit, että tämä oikeassa elämässä toimisi? Niin, no, Jaa. mä en oikein nyt ehkä usko, mutta ei tämä nyt ole, kuten tämäkään elokuva, niin, kuten muukin John Woon elokuvat, niin ei tämä nyt ole välttämättä realismiin kamalasti nojaava elokuva. Niin, näinhän se John Woo sanoi aikanaan, jota olemme tainneet aikaisemminkin näissä videoissa siteerata, että logiikka on kovin tylsää. Joo, tämä on, no tässä tosiaan mennään se komedia aika rajusti edellä, mutta senkin lisäksi, että tämä on aika lailla täysverinen komedia-elokuva, niin kyllä on sanottava, että tässä niin kuin John Woon actioniakin on. Ei mene nyt varsinaisesti ihan verenvuodatukseen asti, mutta sitten kun ne asiat rupeaa laulamaan, niin kyllähän ne laulaa. Joo. Eli siis tässähän tapahtuu sillä, että nämä ottaa vastaansa tehtävän, että heidän pitää varastaa semmoinen, en muista sen teoksen nimeä, mutta joku tämmöinen tosi harvinainen teos, mikä on sitten tämmöisessä holvissa. Ja tässä tulee vähän tämmöinen Indiana Jones-tyylinen seikkailusegmentti siinä, kun menee siellä availee sen salaisen holvin auki viinipullo ja sitten hyppää sieltä niin kuin sen kattokruunun kautta sen sähköansan yli. Ja tällä. Ihan hauskaa tämmöistä pikkukivaa meininkiä. Mutta sittenhän se onkin sitten kusetus ja sitten luullaan, että tämä Chow Yun-fatin hahmo on sitten Rice Pudding. Niin, on sitten kuollut tämän toimintakohtauksen lopussa olevaan räjähdykseen ja tarina siirtyy sitten pari vuotta eteenpäin sitten taas Hongkongiin, missä keikat jatkuvat, mutta kyllähän sieltä Chow Yun-fat palaa taas kuvioihin. Tällä kertaa pyörätuolissa. Eli räjähdyksellä oli seuraamuksia. Kyllä vaan. Ja ehkä tämä jälkimmäinen puolisko tästä vähän vajaan 2 tunnin elokuvasta, se on ehkä enemmän toiminnan täyteisempi sitten. Ja, mutta myös komediankin täyteisempi. On joo, että siis sanotaan näinpä, että niin rajua eroavaisuutta tässä ei ole, että tässä olisi niin kuin silleen tuntuisi, että keskeltä elokuva leikkaantuu 2 eri leffaksi. Että ei ole tämmöistä perinteistä just, että muutetaan sitä tyyliä ihan totaalisesti, vaan mennään kumminkin aika lailla yhden linjan mukaisesti, mutta tosiaan se, että siinä kakkospuoliskolla on sitten nimenomaan ehkä stakesit on tällä kertaa tuon verran korkeammat, ja sen takia on enemmän actionia, enemmän jännitystä, enemmän komediaa tietysti. Ja tämähän, jos nyt joku ei ole honkkarikomedioita nähnyt eläissään, niin tyylilajihan on, sanotaanko näinpä, että lievästi yliampuva. Joo, tässä nyt parhaiten jäi mieleen tämä niin kuin ihan elokuvan viimeinen puoli minuuttia. Ei nyt mennä spoilaamaan sitä, mutta se on käsittämätöntä sekoilua. Niin kuin, ja se ihan tuntuu, siis vaan, ihan täyttä. Siis tämä menee nyt mennään niin kuin Jackie Chan potenssiin 10. Niin Joo. Chow Yun-fat sekoilee siinä. Mutta onneksi tämä on niin kuin oikeasti tässä on näitä muutamat aika hienot action set pieces. Se yksi ampumakohtaus siellä, se on se taidenäyttely, mistä ne varastaa sen takaisin sen tauluun sieltä, ja missä sitten potkitaan kuten jalkapalloa muoviräjähteitä ja yhden äijän päähän lentää se ja kassaholvit räjähtää. Ja sitten toinen oli aika siisti siinä loppua kohdin on siellä huvilassa sitten, missä ihan kunnon John Woo-mättö, että pumppuhalikolla ammutaan, tavarat räjähtää ja tällä ja potkitaan ja hakataan ja kaikkea. Kyllä, tällä. Ja siis kyllä mä dikkasin tosi paljon myös sitä Ranskassa olevasta toimintakohtauksesta. Siinä oli nimenomaan hyvin paljon utilisoitu autostuntteja. Joo, kyllä. Joka ei ole Hong Kong toiminta-elokuvassa, ei ole ihan niin kuin järjettömän yleistä. No John Woon Hong Kong toiminta-elokuvassa ei ole järjettömän yleistä. Siinä taisi olla alkuteksteissä isolla se ranskalainen stunttimies, se Remy joku. Joo. Se sama äijä, mikä on ollut tuossa Bondeissa tekemässä autostuntteja. Kyllä. Ja myös, tiesitkö sitä? Myös Agentti 000 ja Kuoleman kurvit. Voihan veljet. Niin. Remy jotain, mä ehkä pistän sen tekstin nimen siihen sitten, jos se nyt ei olekaan se sama äijä, niin mä varmaan leikkaan tämän pois. Joo, no sanotaan näinpä, että nopeasti ainakaan täällä ei löydy tiedosta, mutta oli mikä oli. Niin kyllä ne ainakin siis ihan maailmanluokan stuntteja. Niin autot lentelee, sille vetää niitä portaita alas niin, että kivet vaan sinkoilee ja tosiaan on pelti rytisee kerran jos toisenkin ja sitten on se yksi, missä ne ajaa sen asuntovaunun läpi ja lentää pitkittäissuunnassa sen läpi ja joo. Kaikkea tämmöistä ihan niinku reikäpäistä ja sitä myöten totta kai hiton siistiä. Joo, kyllä, joo.
Kyllä tämä vähän epätasainen elokuva on. Siis, eikä ihan vähääkään. Joo. Siis siinä missä niinku no tämähän on, tää on aika ilmiselvä rakkauskirje Hitchcockin Varkaiden paratiisille. Et siinä on vähän samalla henkistä asettelua ja tälleisen. Niin, En ole ikinä nähnyt sitä, mutta klassikko. Ja tämä Woon Hitchcockin rakkaus, sehän nyt tietysti tuli Paycheckissä aika vahvasti sitten ilmi ja näin päin, mutta tämä on ehkä myös siinä mielessä senkin takia vähän epätasainen, että siinä ei oikein osata täysin valita sitä keskitietä sen suhteen, että halutaanko tässä nyt olla tämmöinen kevyt veijaritarina, mutta sitten samaan aikaan on pakko olla kohtaus, missä ne aseet laulaa kaksissa käsissä ja squibit lentää ja mikä on tietysti hienoa, en mä sitä sano, mutta samaan aikaan kun niinku edellisessä kohtauksessa on naureskeltu sille, että mieheltä taskusta löytyy tikkari, kun etsitään avaimia, niin on vähän sille, että no, nämä ei kuulu samaan elokuvaan. Niin, vähän jotenkin riitasointu tulee kyllä siitä. Ja sitä ei voi olla välttämättä ajattelemasta tollaan. Ja kun ei tää kauan, siis nämä on hauskoja juttuja, mitä tässä on. Niin kyllä mä nauran ehkä 2 kertaa, mutta se ei ollut välttämättä sen takia, että nämä olisi ollut oikeasti hauskoja, vaan niin se oli niin jotenkin tähän aiheeseen kuulumattomia juttuja. Hyvin riitasointuisia nimenomaan. Siis mä myönnän heti ekana, että kyllähän minä tälle nauroin muutamankin kerran juurikin näistä syistä, että kun ne vitsit on ihan niin kuin joku olisi tehnyt mies- ja alastoaseen gagin, mutta periaatteessa vähän niin kuin vakavissaan. Joo, ja sitten se on niinku, esimerkkinä tämmöinen kohtaus. Siinä on Chow Yun-fat, mikä niinku ohjaa sitten sen kaveria Leslie Cheongia sinne kassaholviin. Ja sitten se puhuu radiolla sinne. Ja sitten tää heidän niinku tää kummisetta tulee se poliisimies tulee paikalle. Jaa, mitäs sä täällä teet? Joo, kato, hei, lapset täältä, niinku moi, että nyt on, kato, radiossa pitämässä ohjelmaa, lasten ohjelmaa, jee, 8080. Siitä menee hyvät kaikki lapset tällä. Ja sitten se poliisi on niin tyhmä, että hei, moi kaikki lapset, se alkaa itsekin puhua. Eikö se niinku, siis toi niinku, that is so stupid. Mä en niinku tajua, mä en niinku ymmärrä, että niinku, ja siis tää on ilmeisesti oli kuitenkin hitti Hongkongissa. Siis tämmönen huumori uppoo niinku kiinalaisiin, kun saakeli veitsi vanhaan naiseen. niin. Että niinku, ja sitten välillä vähän väkivaltaa ja sitten ammutaan ja heitetään muoviräjä äijän päähän ja pää räjähtää. Joo, tämmöistä luokkaa joo. Siis sanotaan näin päin, että kaikki honkkarikomediat, mitä mä olen tähän asti nähnyt, niin tosiaan Stephen Chown honkkarikomediat ovat olleet niitä niin kuin ehkä länsimaalaisittain helpoimmin lähestyttäviä, koska ne, vaikka ne on absurdeja ja yliampuvia, niin ne on tietyllä tavalla vähän silleen Monty Python henkisesti absurdeja ja yliampuvia, että sä tavallaan niin kuin kumminkin pysyt siinä mukana. Mutta sitten kun nimenomaan tämä perinteisempi honkkarikomedia, kun se on nimenomaan sitä sekoilua ja tämmöistä, niin se on jotenkin, I kind of like it, mutta en ole ihan varma, että ihanko oikeista syistä. Niin. Joo. Mutta siis kaikesta tästä huolimatta, niin täytyy sanoa, että siis tänä iltana, kun me katsottiin tää, niin me katsottiin siis toi Just Heroes samana iltana, me katsottiin nämä 2 peräkkäin, niin kyllä tää enemmän tuntuu John Woo-elokuvalta kuitenkin kuin se Just Heroes, mikä siis oli sitten se jaettu ohjaajuus oli sen Woo-maan kanssa. Niin kyllä tässä on enemmän justiin tätä Woon niin kuin trademark-juttuja. Ei ollut kyllä kyyhkysiä, mutta tää tanssijuttu ja sitten tämmönen. No siis kuvat. Miten on kuvattu esimerkiksi, kun autoillaan esimerkiksi. Ja miten on ennen kaikkea actioni kuvattu. Mutta siinäkin oli hyviä actioneita tuossa Just Heroesissa. Mutta kyllä mä sanon, että tämä on enemmän solidi ja woomaisempi. On joo, siis sanotaan näinpä, että siinä missä niin kuin ilmiselvästi Just Heroesin budjetti ja kaikki muu on tullut hyvän tekeväisyydestä, että kaverit ei vaan yksinkertaisesti ota palkkaa siitä. Vaan tekevät sen nimenomaan just ajatuksen, että tehdään nyt leffa, joka tuottaa mahdollisimman paljon ja sitten toi yksi tyyppi saa kaiken rahan. Niin tässä nyt on sitten siellä ihan tuotantobudjetti taustalla, että
saadaan asiat näyttämään oikeasti merkittävästi isommalta. Ja Tämä on tosi merkittävä osa tästä on kuvattu kuitenkin Ranskassa. Juurikin näin. Ainakin mun silmään näytti ihan aidolta kyllä niin On, ranskalaiselta siis miljööltä. varmasti, aivan varmasti kaikki eksteriöörit on vedetty ihan paikan päällä. Että tosiaan en epäile sekuntiakaan. Korkeintaan on saatettu studiolla vastaan just niitä holvihommia ja kaikkia Niin, tämmöisiä todennäköisesti, vastaavia. joo. Aina kun on vähäkään ulkoilma näkyy, niin aivan varmasti ovat paikan päällä. Joo. No, vähän niin kuin, sekin on kuvaavaa tässä, että siis niin kuin mä oon aikaisemmin varmaan 2 kertaa nähnyt tämä elokuva. Ensimmäinen kerta oli silloin, kun tämä sai Suomessa ensi-iltaansa, kun muistaakseni tuli Killeri kanssa ja sitten Bullet in the Head. Niin Joo. silloin tuli. Silloin on nähnyt ja oli sellainen, okei. Ja sitten toinen kerta, kun tuli tämä DVD-boksi, silloin katsoin, okei. No, en mä oikein tiedä, niin tää on niin kaksipiippunen juttu, tiedätkö, että tässä on paljon hyvää, mutta sitten kun tää on vähän tämmönen, no tää ei ole selvästikään niin kuin mun mieleinen elokuva, siis että mä en yleensä tykkää tämän tyylistä elokuvasta, tää huumori on ihan paskaa tässä, mutta niin kuin, tavallaan se on niin kuin, kuitenkin aika sekopäinen filmi välillä, ja mä tykkään näistä kuvauksista ja actioneista, niin mutta siis sanotaan, en mä halua mennä alemmas, että mä annan 3 tähteä tällekin. Mä oon aika lailla samaa mieltä siinä suhteessa, että joo, no minulla on semmoinen pieni soft spotti honkkarikomediaa kohtaan, että sit mä tykkään typerästä perseilystä ja sitähän se komedia tässä on, että sitten kun se on tarpeeksi typerää, niin mä nauran sille nimenomaan 2 kertaa. Että eka sille, että mä nauran sille jutulle ja sitten mä nauran itselleni, että minä nauroin sille. Niin nämä palvelee mua ihan hyvin siinä suhteessa, mutta tosiaan just tämä, että kun ei tästä oikein sitten muuta varsinaisesti irti saa, että mä en tunne samanlaisia fiiliksiä nyt näiden hahmojen suhteen kuin esimerkiksi vaikka Pettereissä tai Killerissä tai Hardboiledissa tai tämmöisessä, vaan olen minä huonompiakin elokuvia nähnyt ja varsinkin John Woolla olen nähnyt huomattavasti huonompia elokuvia. Et siinä suhteessa ei mulla nyt niinku varsinaisesti pahaa sanottavaa ole tästä, mutta ei mitään niinku ylistävää hyvääkään, että kyllä se turvallinen 3 on. Joo. Se on turvallinen. Ja sitten seuraavaksi iso pommipaukku, elikkä Hardboiled vuodelta 1992. Toisaalta nimeltään La Chaux Chentan, elikkä Supercop. Joo, ja olen saanut ymmärtää, että tämä pystyy myös kääntämään jokseenkin Spicy-handed God of Cops. Spicy-handed. No joo, no kieltämättä. Tequila on erittäin spicy-handed cup. Eli toi Chow Yun-fat esittää kyttää nimeltä Tequila, joka sitten on jahtaa tämmöistä asesalakuljettajaporukkaa siinä sitten. Ja se on hyvinkin tämmönen Dirty Harry-tyylinen kyttä, mikä ei todellakaan välitä kauheasti muodollisuuksista, vaan ampuu esimerkiksi suoraan päähän, kun tää yksi äijä ampuu sen partneri. Elokuva siis avautuu tämmöisellä huikealla ammuskelukohtauksessa tässä kahvilassa. Joo, siis teehuone, jossa yhtenä isona teemana on se, että voit tuoda omat lintusesi häkissä sinne ja niiden seurassa sitten tosiaan viettää teehetkesi. Ja se on koko ravintolan iso teema ja se on mitä 3 kerroksessa oleva aika iso teehuone. Joo, se kuulemma oli, siis se purettiin se talo, niin Wu halusi ikuistaa sen tossa. Kyllä. Joo, ja purkuäijät odotti, että no kauan kyllä vielä kestää tässä. No, pari päivää ainakin vielä. Mä voisin kuvitella, että kuvausten jälkeen, että purkuäijät on katsonut, että vittu se teki puolet meidän työstä. Joo, meissä päästiinkin helpolla tällä kertaa, kyllä. Mutta joo, sitten on tämä Tony Leungin esittämä Alan, joka sitten on osa tätä asejengiä, asesalakuljetusjengiä, ja se on sitten kyttä, joka on soluttautunut sinne, ja se on erittäin harmaalla alueella. Että se on todella syvälle siinä soluttautumisessa, ja nimenomaan juuri sillä harmaalla alueella, että se on kyllä rikkonut jo kaikkia sääntöjä ja rikkoo vielä enemmän niitä, ja vain ja ainoastaan sen takia, että ei voi
ei voi paskoa sitä kaikkea työtä, minkä on tehnyt. Joo, ja se joutuu jopa tappaan sen ensimmäisen pomonsa, johon ilmeisesti tämä oli vähän niin kuin tykästynyt toisinsa, tämä vanhempi bossi ja sitten tämä Alan oli tykästynyt. Ja sitten tämä kusipää Johnny, jota näyttelee sitten Anthony Wong, niin se sitten haluaa, että sä tapat sen vanhan bossin, että sä todistat, että sä oot mun jengissä. Uskollisuuden. Niin. Ja sen vähän on pakko tehdä se, koska muuten se ei mitenkään saa tietää sitten, että missä tämä rikollisten asekätkö on sitten. Kyllä. Joo. Tää on hyvin hepponen tää juoni kyllä. Ei hyvänen aika. Eihän tätä elokuvaa nyt juonen takia kannata lähteä kahtomaan. Se on yksinkertaisesti ja lyhyesti vaan tekosyy. Joo. Ryydittää tätä myllyä kohtauksesta toiseen, Joo, actionista kyllä. actioniin ja tosiaan tuoda Chow Yun-fat ja Tony Leung yhteen, että ne pystyy dynaamisesti sitten vetämään loppuun asti. Joo, mutta siinä hommassahan tämä on ihan täysi mestariteos. Joo, kyllä. Kyllä tähän voisi sanoa, että melkein niin kuin puolet tämän elokuvan kestosta, 2 tunnin kestosta on pelkkää actionia. Ihan siis. Herra Jumala, tämä niin kuin on maailman ennätys varmasti niin kuin actionin määrässä, stunttien määrässä, squipien määrässä ja varmaan ruumiiden tehtailussa. En tiedä paljonko siinä ammuttiin. Tarkistin, mutta Sunset Warriorsissa kuoli enemmän. Okei. No joo, mutta paljon tässä sitten on? Jotain 232, ellei väärin muista. Ja Aika vähän olisiko kyllä. ollut Sunset Warriorsissa, muistaakseni meni yli 3 huntista. Aika vähän kyllä, voi. Nyt ei ole kyllä, nyt ei saa 5 tähteä. Mutta tosiaan nämä action set pieces, periaatteessa voisi sanoa 3 isoa action set piece. On se justiin se T-huone ammuskelu, sitten on tämä autovarikolla tapahtuva, periaatteessa 2 ammuskelua. Se on 2 erilaista ampumavälikohtausta siinä hyvin lyhyen ajan sisään. Ja sitten on tietysti 3 siellä. Eeppinen sairaalaräiskintä. Eeppinen sairaalaräiskintä, eli paljosta on lopulta niin, että tämä aseporukan salainen, huippusalainen asekätkö onkin sitten sairaalaan kellarissa sitten. Ja siinähän sitten alkaa kytät tekee rynnäköön sinne ja sitten tämä kusipää Johnin johtama aseliiga, niin ne on kyllä aika häikäilemättömiä, että ne ottaa niin koko sairaalan periaatteessa panttivangiksi kyllä. Joo, ja siis ylipäätään tämä, että se koko projekti on rakennettu sinne sairaalaan, että se on päivä 1 alkaen ollut siellä kellarissa ja tosiaan siellä on hyvin monimutkaiset varastot, mitä on ruumishuoneelle sisäänkäynnit piiloteltu ja kaikkea muuta tämmöistä, eli niin kuin näyttää siltä niin kuin se sairaala olisi rakennettu sen tämän asesalaisuusporukan päämajan päälle. Niin Joo, mä en niinku muuten tajua, miten se olisi mahdollista niinku rakentaa näin monimutkainen bunkkerijärjestelmä sinne ja näin. Ja mikä se hyöty, että niin on nimenomaan sairaala siinä päällä. Kai ne pystyy niinku ambulanssilla tuomaan aseita sisään ja ulos. Niin, siis sehän oli, että ne ruumiiden seassa niitä aseita salakuljettelivat ja sitten se tosiaan vielä paljastui tämä kataluus siinä touhusta, koska se on synnytysosastosairaala. Niin siinä vaiheessa tosiaan, kun sitten poliisit tulee piirittämään sen paikan, niin ne ottaa sen sairaalan panttivangiksi. Eli tämä on niinku periaatteessa valmis ihmiskilpi heillä siinä ja vielä lapsia ja näin. Että siitä tulee erityisen epämiellyttävää siitä kokonaisuudesta. Tiesitkö sitä, että tämähän oli alun perin ihan erinäinen tämä tarina? Eli tämä oli sillä lailla, että Tony Leungin piti näytellä tässä elokuvassa siis vauvojen tappajaa. Kyllä. Siis semmoista miestä, joka myrkyttää vauvan ruokaa. Ja Wu oli ilmeisesti saanut sen idean siitä, kun se oli lukenut joku lehtiartikkeli siitä, että on ollut joku tommonen äijä, mikä on jossain, jossain, sano nyt miten niitä naapurimaita, niin Vietnamissa tai joku näistä. Niin, Kambodžassa tai siellä oli ollut siellä oli ollut tämmöinen sarjamurhe. Ja sen aikaan se myös oli, samoihin aikoihin oli aika suuri juttu, Hongkongissa oli hirveä ongelma siis siitä, että se oli paljon aseväkivaltaa. Siis, ja just näitä asekauppiaita. Ja, siis siellä saattoi olla niin kuin ihan vaikka kerran viikossa niin kuin just tämmöinen aseellinen ryöstö, missä rynnäköidään niin kuin rynnäkkökivereiden kanssa johonkin pankkiin ja ammutaan. Niin Wu halusi jotenkin ottaa kantaa siihen, mutta tuotantoyhtiö oli sanonut sitten, tai oliko se ulkomaalaiset levittäjät sanotaan, pitäisikö miettiä vähän tätä vauvan murhaamisideaa? Koska Se ilmeisesti oli ensimmäinen pykälä, että joku tuotantopuolelta rupesi kyseenalaistamaan tämä, että eikö tämä ole vähän synkkä homma. Ja
viimeisen niitin arkkuun löi sitten Chow Yun-fat, joka ympäri puhui John Woon siitä, että Tony Leung on näyttelijä, joka pilaa uraansa, jos hän tekee tämmöisen niljaroolin, että älä missään nimessä anna hänen tämmöistä tehdä. Ja joo, vaikka Tony Leung olisi kyllä tehnyt sen, mutta... Ois, varmasti. Varmaan, ja siis niin kuin mä oon ihan tyytyväinen, että tämmöinen ratkaisu. Toi kuulostaa jotenkin niin erilaiselta elokuvalta. Toi kuulostaa vähän niin kuin thrilleriltä. Joo, siis jotenkin mulle tulee, tiedätkö, vaan niin kuin silleen jonkunlainen Ebola-syndroomin tavalla niin hengenomainen mieleen. Se on kategori 3 niin kuin semmoinen niin ultranihilistinen sarjamurhaajatarina. Ja kyllä niitä mun mielestä on ihan tarpeeksi tehty, mutta vain yksi on tehty. Hardboiledia kyllä. Että... Kyllä joo, sanotaan näin päin, että vaikka tällekin hän on nimellinen jatko-osa olemassa. Joo, niin se on vain nimeltä. Se on enemmän tai vähemmän vain nimeltä, vaikka siinäkin kyllä aseet laulaa. Ei se huono leffa. Ei, päinvastoin helvetin kova. Joo. Mutta ei se hardboiled silti ei se hardboiled ole kyllä. Siis mikään ei kyllä oikeastaan ylitä tätä, vaikka siis Wuhan on tehnyt monta ihan vitomaista klassikkoa, mutta kyllä mä sanoisin, että siis tää Woon Hong Kong-tuotannosta varsinkin, niin tää on se mun suosikki kyllä. Siis se, ehkä justiin se, että tässä keskitytään nimenomaan tähän niin kuin erittäin kovaksi keitettyyn toimintaan kyllä. Ja tässä on niin kuin erilaisia action set piecesia, niin kuin periaatteessa tosin kekseliäitä juttuja, mitä tässä tehdään. On joo, siis tämähän on semmoista niin kuin, voisi sanoa, että väkivalta-elokuvan balettia, että kyllä. Ei mitään järkeä, että tosiaan kaikki on äärimmäisen tyyliteltyä. Kaikki on todella semmoista niin kuin viipan päälle, kun idea on saatu, niin se on oikeasti hiottu minttiin meininkiä. Että joku Chow Yun-fat keksii vahingossa, että hei, mähän voi liukua tuota kaidetta pitkin näin ja räimiä 2 pistoolilla. Sitten se on kuvattu 5 eri kulmasta. Kyllä. Että se varmasti näyttää silleen, voisiko sanoa, että vähintäänkin ikimuistoiselta. Kyllä. Ja muutenkin siis niin kuin, tää on todella tyylikäs elokuva kaikin puolin. Niin siis tää on aivan upeasti kuvattu, upeasti leikattu. Ja lisäksi pitää mainita näin, mikä aina unohtuu sanoa, niin tässä on semmoinen äijä kuin Michael Gibbs tehnyt nämä musiikit. Ja tässähän on aivan saakeli hyvä soundtrack. Siis tässä on jotenkin tämmöinen jatsahtava, mutta myös sitten semmoinen jotenkin niin kuin alkukantainen se Joo, siis tässä on niinku tavallaan se mikstuura tämmöistä niinku klassista poliisi-tv-sarjan musiikkia, mutta sitten samaan aikaan John Woon jatsi-intoilua ja ilmeisesti hän perusti tämän jollakin tavalla siihenkin, että Chow Yun-fatin hahmo on kyttäjä, joka soittaa klarinettia, niin siihen, että hän oli haastatellut jotakin poliisia, joka oli ollut töissään ilmeisesti äärimmäisen väkivaltainen, mutta oli kova jatsrumpa siviilissä. No se oli kyllä. Joo. Okei, fair enough. Mutta se jatsihan soi tässä koko ajan ja siis tässä oli, kun mehän katsottiin tää Cinemadromissa tuossa ihan pari päivää siitä nyt on, kun me kuvataan tätä. Mutta siis katselin tämän Arrow-videon Blu-ray, se oli Woon haastattelu ja Woo sanoi, että se joutui tosi paljon taistelemaan sen eteen, että se sai käyttää jats-musiikkia tässä. Että miksi sä käytät tämmöistä? Ei kukaan kuuntele tämmöistä, vaikka se oli kuitenkin tosi suosittua myös Hongkongissa, mutta se oli jotenkin niin vaikea saada ylipuhuttua, koska semmoista ei ollut tyypillisesti tapana käyttää hongkongilaisissa elokuvissa ollenkaan. Ja myöskin se, että tämä on muutenkin aika omintakainen tämä soundtrack, siis sellainen hyvin epätavallinen soundtrack, kuin mitä hongkongilaisissa elokuvissa yleensä on, ainakin ton aikaisissa ison tuotannon elokuvissa kyllä. Joo, kyllä tässä semmoinen uniikki kädenjälki ihan niinku näkyy siinäkin suhteessa ja sehän se just näissä on näissä Heroic Bloodshed-elokuvissa. Tämä alkaa olla aika lailla sitä viimeisintä aallon liikettä vielä, että Heroic Bloodshed oli sieltä kasarilta ollut aika kovaa sanaa, mutta nyt alkoi pikkuhiljaa niin kuin laantumaan päin. Ja kyllähän se niin kuin kuvastaa aika paljon, että tämä tulee vuonna 1992 ja tämä on se elokuva, mikä sitten kiinnittää länsimaalaisten huomioon ja se importataan Amerikoihin. Ja tiesitkö sitä, että siis tämä oli ulkomailla tuottosin Hongkong-elokuva pitkään? En ole yhtään yllättynyt, sanotaan näin. Eli tämä tienasi, tämä oli ehkä vähän pettymys lippuluukuilla tuo Hongkongissa, että se tienasi vähemmän
enemmän kuin Killeri, eli 20 miljoonaa näitä Hongkongin dollareita. Ei se floppi ollut, mutta sitten se huomattiin ulkomailla ja sitten se alkoi vetää ulkomailla. Ja siis, en mä tiedä, olisiko sitten tämä Crouching Tiger, Hidden Dragon, niin se on sitten varmaan niinku rikkonut sen. Se on se lopullinen, mikä sitä Aasiaa rupesi sitten tuomaan länsimaihin, mutta tarinahan kertoo, että eräskin Jean-Claude Van Damme olisi tosiaan reissuillansa törmännyt siihen, että hetkonen, Aasiassahan on helvetin kova toiminta-elokuvakulttuuri ja sieltä ruvennut sitten importtaamaan tätä. Kyllä, Tsui Hark, Ringo Lam ja John Woo myöskin. John Woo, ja kyllä. Tosiaan toi Hard Targetinhan tuotti sitten Sam Raimit ja Robert Taaperit ja tämmöiset kumppanit, jotka sitten ovat olleet näitä, niin kuin, jotka ovat vähän niin kuin vastuussa siitä, että John Woo sitten päätyi jenkkimarkkinoille. Kyllä, joo, mutta siis kerrassaan niin kuin hengästyttävä action-pommi, että mitä tuosta nyt sanoisi, niin kuin, siis periaatteessa jokainen näistä action-kohtauksista vähän niin kuin nostaa sitä panoksia vielä niin kuin sitten, ja sitten se on niin kuin lajissaan ylittämätön se sairaala action-kohtaus, vaikka onhan siinä niin kuin dialogia välissä kuitenkin, mutta kuitenkin, no okei, sanotaan näin, että Petteri Kakkosen se loppukäy, se on ehkä vielä timmimpi, kun se on kaikki ängetty niin lyhyeseen aikaan siinä. Joo, ja siis se on tietyllä tavalla, tämän se loppukähy on ehkä semmoinen niin kuin totaalinen taidon näyte siitä, että mitenkä sä käytät ympäristöä hyödyksesi, mitenkä sä kuvankerronnalla ja muulla vastaavalla teet tämmöisen niin kuin jättimäisen asian. Siinä missä sitten Petteri Kakkosen loppureime on vaan yksinkertaisesti se on niin tiivis ja raju kaikin puolin, että se vie ehkä just sen pykälän silleen temaattisessa mielessä, mutta ei kyllä volyymissa. Ja sitten se, että siis kaikki räjähtää tässä. Kaikki räjähtää. Aina ammutaan pistoolilla seinään, niin seinä räjähtää. Ammutaan pistoolilla rullatuoli räjähtää. Kyllä, lamppu räjähtää, jääkaappi räjähtää, postilaatikko räjähtää. Ihan kaikki räjähtää. Ja myös ihmiset. Tämähän on kohtalaisen verinenkin elokuva. Kyllä, ja se on hauskaahan näissä toimintakohtauksissa on se, että kun se mainittu on tosiaan, että tässä on periaatteessa 3 semmoista isoa action set piecea. Totta kai sillä välissäkin on pienempiä toimintakohtauksia, mutta just tämä T-huone, että se alkaa siitä, niin ja tosiaan myöhemmin tulee tämä autohalli varastoräiskintäkohtaus, niin siinähän on periaatteessa on 2 action-kohtausta niin kuin mainitsin. Ensin on näiden rikollisten välien selvittely ja sitten tulee Chow Yun Fat paikan päälle, roikkuu köylällä katosta ja pistää myllyn jauhamaan. Ja lopussa on sitten kaikki. Ja se kestää 3 varttia. 3 varttia varmaankin. Joo. Siis ihan järjettömän pitkä. Että se vaan kasvaa loppua kohden tämä toiminnan ja väkivallan määrä, joka on aika siistiä. Ja siis tässä oli 123 kuvauspäivää, mikä oli siis Hongkongin mittapuulla siihen aikaan niin kuin siis ennen kuulumatta, tai siis hyvin harvinaista, että tyypillinen kuvausmäärä tämmöisessä niin kuin toiminta-elokuvassa oli 30 päivää. Eli tämä oli niin kuin periaatteessa niin kuin 4-kertainen määrä sitten kuvauspäiviä, siis 4-kertainen määrä. Ne. Ja siis budjetti on vaan niin kuin ollut 4 miljoonaa US-dollaria. Että pistää miettimään. Totta kai pitää se muistaa, että nyt ollaan Hongkongissa ja vähän eri hinnat. Ja tämähän oli kuvattu semmoisessa hylätyssä kokistehtaalla. Joo, joka on ilmeisesti myöhemmin toimi sitten ihan tämmöisenä studiotilana, niin kun, että se huomattiin se potentiaali siinä isossa tehdaskompleksissa. Ja sitä ilmeisesti tänäkin päivänä kutsutaan sitä studioa Kokistehdas-studioksi. Ihan se, että suoraan tällä nimellä. Joo. Mutta siis sinne oli lavastettu siis tämä autotalli, missä ammutaan, ja sitten tämä sairaala. Ja poliisilaitos oli myös sinne lavastettu. Sitä T-huonetta ei ollut, koska se oli kuvattu ihan oma lokaationsa sitten. Ja sitten tietysti sitä ei ole mainittu ollenkaan, mutta se on se lyhyempi action-kohtaus siellä purjeveneellä. Mikä on sekin aika siisti, se on helvetin siis siisti. Hyvin simppeli, tiivis pikku muistutus siitä, että elokuvan välissä, että mistä tässä nyt todellisuudessa olikaan kyse, kun meinaa mennä vähän hahmon kehittelyksi ja draamaksi, niin se pitää keskeyttää väkivallalla. Action-kohtaukset, joo. Ja se täytyy sanoa, että siis vaikka tässä nyt on Chow Yun Fat ja Anthony Wongin kaltaisia tämmöisiä powerhouseja niin kuin aasialaisesta näyttelijäkatraasta sitten, niin kyllä mun täytyy sanoa, että Tony Leung vetää show. Tämä oli tällä viimeisimmällä katselukerralla asia, mikä niinku itsekin hämmentyi, että miten minä vasta nyt tämä huomaan. Sehän oikeasti jumalauta se intensiteetti, mikä sillä on silmissä. Se on, varsinkin kun päästään näihin justiinsa
uskollisuuden testaamiskohtauksia ja siellä on semmoinen turmoili silmien takana, mitä se hahmo kokee, että ei mitään järkeä. Se on jäänyt mulle mieleen se, kun se Anthony Wong se naureskelee tässä, se kävelee, se niinku hymyilee tällä ja heti kun se menee sitä näkökentässä, se ilme muuttuu siitä. Sitten se ottaa se Utsi vai minkä se ottaa, tulittaa ne kaikki muukin loput jengiläiset. Juurikin näin. Mikähän toi moraali oli tossa niinku se. Ilmeisesti se ei tykännyt kauheasti niistä muista jengiläisistä, ainoastaan se Mr. Ho vai kuka se nyt oli. Niin, se jonkun verran sitten resonoi, mutta nämä kaikki muuten näihin voi purkaa vituutuksia Kyllä. Joo. Oh god. Joo, ja siis tässä on hirveä määrä, niin se mikä on silmiin pistävä, niin hirveä määrä niin sellaista collateral damagea. Niin siis tässä ammutaan tosi paljon viattomia kyllä, niin varsinkin siellä sairaalassa. Se on siis nimenomaan just tämä ehkä ajatus tulee siitä, että siinä rupeaa ehkä näkymään tämä niin kuin gun violence-kritiikki tietyllä tavalla just, että se vaikka se on tämmöistä järjettömän yliampuvaa ja siistiä ja tämmöistä, mutta sitten kun se tulee julkiselle paikalle, niin sitten alkaa niin kuin naiset, lapset ja vanhuksetkin saamaan luodista ja sitten että sillä on se impakti, että ne oikeasti ne hahmot, ne kärsii siitä, että heidän elämäntyylinsä tuo tämmöisen väkivallan kurimuksen mukanaansa. Että sanotaanko näinpä, että se on kiva, että tämmöinen elokuva uskaltaa olla paikkapaikoin syvällinen. Kyllä, niin että se, sun ei tarvi olla ääripää, sun ei tarvi olla ihan täysin lihapäinen, mutta sun ei tarvi olla myöskään ihan niin kuin jatkuvasti siellä tunteen syvässä skaalassa. Se balanssi on tämmöisessä just hyvä, että välillä muistuttaa siitä, että niistä vakavistakin asioista, mutta ei kumminkaan niin paljon, että se veisi sen tyylilajin mennessä. Joo, ja mä luulen, että tässä kohtaa Wu halusi just purkaa tätä turhautumista, siis siinä, kun se ei tehnyt sitä vauvatappohommaa, niin se halusi niinku tuoda muutenkin siis sitä esiin niin tämmöinen, että niin kuin, kuinka julmaa oikea väkivalta on, niin kuin, sitten, kun siinä on, kohteena on kuitenkin ihmisiä, jotka on niin kuin, sivullisiakin. Että, niin kuin, sillä lailla. Ja mä luulen, että tämä varmaan sitten kostautuu ainakin Suomessa sitten, koska tämähän meni kokonaan kieltoon sitten Suomen elokuvatarkastamon toimesta. Sitten, onkohan se tuotu sitten, olisiko se siellä niin 90-luvun puolessa välissä yritetty tuoda, kun mä muistan, että Suomeen tuli elokuviin, tuli Killeri, Bullet in the Head, Better Tomorrow ja sitten tämän piti kans tulla, mutta elokuvan tarkastamisen osalta ei käy. Ei edes yritetä. Ei, kyllä ne yritti, mutta siis sanotaan kokonaan kielletty. Että ja sitten vasta myöhemmin tuli se DVD sitten, mikä oli se. Joo, vuosituhannen vaihteen jälkeen videolaki oli taputeltu ja tällä vissiin. Ja tosiaan just tämä, että nämähän on ollut pitkään siellä oikeuskurimuksessa. Että mä melkein veikkaan, että ne Suomi-DVD tai Skandi-DVD, mitä silloin tuli, niin nekin on ollut ehkä vähän semmoisia, että niitä ei ole niitä oikeuksia ihan liikaa silloin valvottu. Tai sitten ne on ollut vielä jokseenkin koherentit silloin. Ei, siis, niin en mä tiedä. Siis, ongelma varmaan on ollut vaan se, että siis, okei, katsojille long story short, mutta siis nythän kun tuli nämä 4K:t sitten näistä Wuusta, tuli Arrowilta on tullut pihalle ja sitä ennen Shout Factorylta, niin sitä ennen niin kuin, ei ollut kunnollista niin kuin, masterointia niistä, koska nämä negatiivit oli siellä sen joku kiinalainen kiinteistöfirman, niin kuin, vähän niin kuin holding company. Tiedätkö, ne oli ostanut joku konkurssipesä ja näin. Ja siis niin kuin, se oli se ongelma, että ne halusi, niin kuin, oliko niillä 300 filmiä sellainen, ainakin näin mä oon jostain kuullut, niin ne halusi, että joku ostaa ne kaikki. Että ei meitä kiinnosta tällä yksittäin. Mitä vittu se meillä kiinnostaa? Niin kun tää on niin kuin $1 billion company, niin ei meidän jotain label-filmejä kiinnosta alkaa sieltä mennä kaivaa. Mutta ilmeisesti joku on mennyt sinne sitten varmaan kestittää jotain oikeita henkilöitä ja päässyt vähän voitelemaan niin kuin oikeita paikkoja sitten, niin on saatu sitten ne kaivettua tietyt filmit sieltä ja ne on sitten tuotu länsimaihin ja kunnolla restauroitu ne niinku Golden Princess, eli siis mikä se oli se tuotantoyhtiö, Cinema City ja Golden Princess, kenen leffoja on siellä ollut lukittuna pitkään. Niin sieltä varmaan vielä tulee paljon aika hyvää kamaa. Mutta siis se oli se ongelma se, että niinku ei päästy niinku sinne holveihin käsiksi masteroimaan, vaikka onhan siellä tullut se DVD ja sitten joku saksalainen Blu-ray, mutta ne ei ole kauhean hyvistä sourceista ollut ikinä. Että. Kyllä, sen näkee niistä kuvallaan. Joo, kyllä, se on karmet. Ja siis sehän oli se, mikä näytettiin tuolla Cinemadromessa nyt, niin se, missä oli suomenkieliset tekstit muuten, niin
Niin se digitaalinen cinema-printti, niin sehän on just tästä uudesta Masteronista, että kyllä maalauta näyttää hyvältä. Kyllä. Isolta kankaata. Voi pojat, voi. Joo. Siis ei sitä paljon toiminta-elokuvakokemus kyllä voi parantua kyllä, että niin kun, ei ihan helposti mä annan täydet 5 tähteä tälle, siis hands down. Kyllä tää sinne vitoseen horjuu itselläkin, että tosiaan sanotaan nyt näin päin, että tää on siinä mielessä hirveän mielenkiintoinen elokuva, että tää ei sisällöllisesti tietenkään mene, tiedätkö, millekään niin kuin kummisetään Stanley Kubrick-tasolle, mutta sen ei tarvitse. Vaan sen tarvitsee olla tasan tarkkaa sitä itseään, mitä se on, ja semmosenaan se on fucking perfect. Eli ihan niinkö hyvänen aika, näin sliikkiä, hienoa toimintaelokuvaa, ei kävele vastaan ihan joka päivä. Ei todellakaan, joten niin siis hyvät ihmiset, katsokaa tämä. Jos yhden John Woo-elokuvan katsotte, niin kyllä se saattaisi olla tää oikein hyvä. Hyvä contender, sanotaan näin päin. Että. Kyllä. Mutta siinä oli kyllä Woot tältä kertaa ja siis saakeli sentään me ollaan nähty vaikka kuinka monta ampumakohtausta kyllä nyt. Kyllä joo, siis tämä on se mistä mies tunnetaan ja ihan syystä. Ihan syystäkin kyllä. Tämä on se mikä on niinku luonut sen miehen ja myytin niinkin sanotusti ja ikonin, että tätä on yritetty 10 vuodet tämän jälkeen jäljitellä ja kerta toisensa jälkeen, sukupolvi toisensa jälkeen. Aina löytyy joku, joka löytää nämä elokuvat uudestaan ja on sitä mieltä, että tuo on se mitä halutaan tehdä. Ja tätä pitää lähteä hakemaan. Ja ihan syystäkin. Kyllä. Mutta toisaalta meillä on kyllä muutamat John Woot vielä näkemättä sitten sieltä tulevaisuudessa sitten, että kun John Woohan palasi sitten Amerikasta Hongkongiin, siellä olisi muutamat elokuvat, ja sitten myös John Woo palasi hetkeksi Amerikkaan tekemään Kinderin remakein ja mikä se toinen Silent Night, niin kyllä. En tiedä, pistäkää sinne kommentteja katsojat ja painakaa sitä tykkäystä, jos haluatte, että me ehkä jossain vaiheessa ne katsotaan, mutta kyllä me varmaan seuraavassa jaksossa sitten jotain muuta tässä välissä ainakin puhutaan ja nyt me kiitämme teitä seurastamme. Toivottavasti teillä on John Woot myös niin kuin nyt hanskassa, ootte ottanut sen omaksi. Ja jos ette ollut kaikkia nähnyt, niin ainakin aiotte katsoa. Jere, kiitoksia tästä. Oli jälleen kerran hauska katsella nämä ja vielä varsinkin puhua näistäkin näinkin paljon sitten. Kyllä. Mutta eikä siinä muuta kuin